nyt olemme saaneet vieraaksi Mikan sohvalle itse legendan Marko Supermassa Salolainen. Tervetuloa. Kiitos Mika kutsusta. Huh, aika jännä. En olisi uskonut vuonna 1992, että kun itse aloittelin treenomisen, niin joku päivä Marko istuu meikäläisen soffalla, mutta tämmöinen päiväkin tuli nyt. Että tässä on hyvä sauma nyt saatiin. Nyt oli hyvä sauma. Kiireinen viikko tosi Markolla, mutta joo, sovittiin tästä jo itse asiassa tosi huoka sitten. Joo, joo. Mä tuun sitä tässä. Mutta melko kiirettä on pitänyt vissiin. Nyt tulit suoraan Fibosta. Joo, Saksasta tultiin ja sitten on täällä pyöritty ja hyöritty, että mä en oikein tykkää tämmöistä elämästä muutenkaan. Niin, niin. Onhan se toi hotellissa pyöriminen ja oleminen, niin se on vähän. Niin ja muutenkin nyt kun on tässä bisneselämässä mukana. Niin. Omistaa firmasta asuen, niin, mä oon tottunut kuitenkin, että mä teen niinku itselle vaan asioita 26 vuotta. Totta. Mä menen reenaan siihen, kun mä en mene ja nuku ja mä syön. Aivan. Nyt mun pitää ottaa 5-6 ihmisen aikataulut huomioon, niin se on haastavaa. Se on haastavaa, kyllä. Se ei se välttämättä ole hirveän kivaa kyllä toi. Ei, ja sitten tulee sanomista välillä, niin vaikka mä tarkoitan pahaa, mutta sitten niinku, tämä on aikamoista opettelua. No mutta hei, hyvin sä oot ainakin tähän asti on tässä hoitanut asiat. Sulla tuli tosiaan toi vuosi takaperin, vai onko enemmänkin aikaa niin Supermass? Ei siitä ole, lokakuussa oli virallinen lanseeraus. Virallinen lanseeraus, eli kohta tulee vuosi. Expos tulee vuosi täyteen. Miten on myynti käynyt ja onko ihmiset tullut tyytyväisiä? On ihan siis, kyllä täytyy olla tosi iloinen. Kiitos vaan kaikille ihan siis mielettömän hyvin. Mikä se sun ajatus oli siinä, että näin kauan? Siis tämähän olisi voinut pistää pyörimään jo vuosia takaperin ton Supermassan. Joo, ja meillä oli... Sitähän kyseltiin kovasti. Oli, ja silloin kun olin Mässin kanssa soppari, niin meillä oli alun perin tarkoitus tehdä joitakin tuotteita Robertin kanssa niin kuin mulle. Joo. Mutta kyllä täytyy jälkeen sanoa, että onneksi ei tehty, koska mähän luultavasti olisi saanut tehdä niin kalliita tuotteita kuin mä nyt tein. Aha, okei. Kun okay. Siis firmat haluaa tehdä semmosia hyvä katteisia tuotteita, joo, niin sanotusti. Joo. Eli hyvä katteisia, kun perusherra, mikä myy ihmisille. Tai sitten jotain pillereitä, niin, kapselin muodossa, ne on hyvä katteisia aina. Joo. Niin niin sä et lähtenyt siihen sitten? Ei, se jäi jostakin syystä, se jäi tekemättä. Joo. Mä en tiedä, miksi se jäi, mutta onneksi se jäi. Ja sitten kun mä lähtin Mässiltä pois, kun sieltä muuttuisi kuviot, joo, se meni sille, olisi englantilainen yhteen kanssa ostaa sen. Ja sitten vaimo oli teinä, että se on Mannisella, ja se sitten sanoi, että tuu heille. Mä mietin, se oli muutama vaihtoehto, ja mä että no, mä en kyllä mielellään tuu. Että mä aina Anssista tykän, vaikka Anssi on ristiriitainen persoona. Joo, joo. Niin kuin moneen mielestä, mutta se on hirveä, niin kuin, siis ravintoita kohtaan, kun niin se on niin jämpti kuin olla ja voi. Totta, joo, sen mä tiedän, että se on, se, ei paskaa halua. Ei, esimerkiksi jos meillä on varastossa liian lämpimässä paikassa purkin, niin se on hyvä raivokohtaus. Joo. Mutta hän onkin semmoinen tutkijatyyppi, että se lisäravinteiden puolesta. Niin, mä muistan jo MD:n aikoina, kun se kirjoitteli sinne, niin siitä niin kuin, mulla on tullut semmoinen fiilis, että hän on hyvin, hyvin semmoinen pedantti näiden asioiden suhteen. Se on just sitä. Aina luottanut Anssi on itse asiassa mun ensimmäinen sponsoreita vuonna 1996-1997. Okei, tätä mä en tiennyt. Joo, se pyöritti Megaproita silloin. Ahaa, okei. Siitä on pakko toista ja kaikki on lähtenyt niin, Anssin palstasta liikkeelle. Aivan. Mutta Anssi on tämmöinen tulinen persona, niin se taisi tehdä niin, että kun joku ei myöntä, niin se tekee koko ajan sivusta. Joo, se on tietysti. Mutta sieltä se jostakin lähtee tuonne keskusteluhommakin. Niin. Liikkeelle. Sulla oli kans sitten, kun se Anssin kanssa lähdit sun lainia tekemään, niin sulla oli kuitenkin aika tiukka linja kanssa, että sä haluut vaan parasta mahdollista ja just niin kuin, mitä sä itse koet, että on toimivia tuotteita, eikö niin? Onneksi ihmiset, kun se on myynyt hyvin ja ihmiset on tykännyt ja luottaneet, onneksi mulla on sen verran luottaa, että mä aina haluan olla rehellinen. Aivan. Ja mä haluan tuoda sen lisäarvoinen sarjan kanssa, että jos mä sanon, että tämä purkki on paras maailmassa, niin se silloin todennäköisesti on. Se on sitä. Siihen ihminen voi luottaa kyllä, silloin. Kyllä. Se mikä mun harmittaa, niin kuin monet firmat tekee tällä, että ne kirjoittaa, että no compromises, niin sitten mä katsoin sitä tuolla, että miten ne voi sanoa näin. No, aivan. Siis se ei ole sitä. Se on tietysti markkinointi. No, okay, se on bisnestä. Mä en lähde siihen. Se on vähän semmoista epärehellistä. Se on sitä. Sä myyt sielus sinne. Joo, ja tää nyt on nyt kuitenkin semmoinen, että sä voit niin kuin... Mä kyllä, niin, se ei, se on hyvä. Se on loistavaa. Ja Fitness-tukulakin muuten on sitä Markon loistavaa sarjaa, että ehdottomasti pistäkää tilausta menemään ja Markolta itseltäkin voisit kyseltä lisää Marko vastailee pakkiksella ja Facebookissa ja blogissa. Niin joo, se oli sarjatarkoitus oli, että tehdään paremmat kuin
Kyllä, mä se lähti itse siitä, kun mulla oli itsellä aina 12 purkkia, josta mä tein noita introja ja mä tein joo. Mä olin niin kyllästyttävä. Nimenomaan. Sitten mä katsoin, mä kävin läpi ensin suomalaiset firmat, mä katsoin, no ei näissä kyllä ole kovin kattava. Sitten mä katsoin jenkkifirmat, onko tämä jopa huonompia monen. Aivan. Että miksi ne on? Totta kai siksi ne tekee monta eri tuotetta, ne ostaa ne viimeisesti. Ne joutuu kasaamaan se. Se on tätä. Niin sä haluaisit vähän helppouden siihen on, mukaan. Jos olet matkalla tai jossakin, mulla on aina yksi matkalaukko Hannan kanssa, me ravinnetaan mukaan. Joo. Nyt mä tarvitsen 3 purkkia. Niin joo, mä oon nähnytkin niitä kuvia, kun matkalaukku auki ja siellä kun Tetris on niin kuin asetettu ne jokainen palikka sinne kohdille. Hyvä. Nyt mä tarvitsen 3 purkkia. Kyllä. Se on totta. Se on helppoa. Se on hyvin helppoa. Ja just se, että sä oot niin kuin ne ainesosat, missä itse koet, että niistä on hyötyä. Kaikki on itse testattu. Kyllä. Nyt mulla aina tulee, niin kuin tehtaalta tulee mun oman testi aina pitkässä aikaa. Tälläkin hetkellä mulla on 5 tuotetta. Aivan. Ja joita mä testaan, mutta todennäköisesti niistä on aika monta, mitä Suomessa ei saa tehdä, mutta toimii. Joo, okei. Okay. ei varmaan tule myyntiin. Miten onko tulos muuten tuotesarjaan jossain vaiheessa jotain lisää? Onko suunnitteilla? Nyt tulee itse asiassa viikon päästä tulee Promiili, mitä mulla tossakin törpössä on, okay. Ateriakorvike. Tosi suosittu, tulee uudet maut, tulee Tropical Mango, sitrusjogurttia, kaakaosukkoa. Onko nämä mautkin myös vähän niin kuin, että sä oot itse kanssa mennyt testailla? On, kyllä aina meillä ensi tulee, joo. Ja sitten mä testaan ensin meidän henkilökunnalla ja sitten mä myymällä sitä testaan asiakkaalle. Joo. Eli ihan semmoinen kunnon niin kuin on, testit siihen, että miten, mistä... On, reagoiko maha mitenkään. Niin, me testataan reeneissä ne ensin kaikki, niin kuin internet ja kaikki nuo latuet kaikki. Että ei ole mitään bullshit. Ei tosiaan. Missään nimessä. Sitten mun piti ottaa yksi maku niistä 3. Niin tasaisen makutesti, niin mulla ei pakko ottaa ne kaikki. No niin. Ja makuasioista on nyt niistä vähän hankala kiistellä, että hyvä, että on enemmän on makuja, vaihtoehtoja. Ja sitten tulee Preetsonista tulee tuo stimulantivapaa versio. Okei. Että siinä ei olekaan piristeitä. Onko siinä ihan selkeä syy sitten ollut, että onko se kyselty? On kysyntä, ihmiset ei halua koko ajan vetää sitä. Aivan. Eikä se ole hyväksikään, joka reeni ottaa, voi pitää taukoa. Sitä adaptoituu siihen. Niin. Sitten määriä joutuu nostamaan koko ajan. Se ei ole järkevää käyttää niin koko ajan. Aivan. Et sen takia oikeastaan, se oli jo silloin saman tien, kun se tuli se ensimmäinen versio, niin mä mietin silloin jo sitä, että se pitää tulla, tulla jossain vaiheessa. Aivan. Se on hyvä vaihtoehto, ja löytyy, ja ihmiset, jotka haluaa vähän tykinpään, jostaa sitten, tai ostaa molemmat, käyttää silloin, kun ei tarvitse niin kovaa fokusta, niin käyttää sitä. On, ja Fitness.com on ollut tosi kiinnostunut siitä. Hyvä, no niin. Siellä itse asiassa ne tilasi ihan hyvä elä ja etukäteen, tai sanoa, että ottaa tämän verran. No niin. Kun ne ei ota sitä alkuperäistä Preetsonia, ne ei ota tietyistä syistä ottaa, koska niillä on ollut ongelmia tiettyjen tuotteiden kanssa joskus, niin ne haluaisi ottaa valikkoa. Okei. No sehän on hyvä sitten, että saadaan toi. Mä sitä alkuperäistä testasin itse asiassa, sitä, niin toimi kyllä ihan hyvin. Että se on ihan hyvät pörinät antoi. On se smoothie vaikutus, se ei ole semmoista niinku Preetsonia. Niin, siinä ei tule semmoista hirveätä nousua ja sitten hikoilee ja sitten kesken treeni siellä jää tuijottaa pyöriä. Ei tässä enää. Mitäs? Lähdetään hei Marko, nyt kun ollaan saatu noi tämän hetken jutskat käytyy läpi. Tosiaan sponssista puhuttiin, mä sanon vielä sen verran, että mulla on niinku sponssia, että mä tein tätä omaa juttua. Kyllä, joo. Että meillä on 3 omistajaa Mannisella, eli Kari, minä ja Anssi. Joo. Siinä mennään, sitä pyöritetään, eipä sinä. Ja Mannisen linja uudistuu kokonaan, siitä tulee M-Nutrition nyt. Okei. Tulee ihan uusi, urkit tulee kaikki uudistetaan ihan koko systeemi. Loistavaa. Se tulee ihan hyvän näköinen. Se näyttää olevan ihan hyvä yhteistyö teillä, hyvin hedelmällinen, koska se on koko ajan uutta pukkaa ja toi sun tuotesarja oli niin kuin oikeastaan sitä aika moni odottikin, että milloin, koska sä oot kuitenkin semmoinen tekijä, joka kaikki tietää, että sä oot rehellinen ihminen ja puhut vähän mutta asiaa, niin se lisäravinne markkinoillekin on ihan hyvä paikka näille tuotteille. On se, että kyllä se on kaikki on mennyt enemmän kuin hyvin. Mä olen tosi tyytyväinen siitä. Mitäs mennään ajassa taaksepäin? Suohan on hirveästi haastateltu. On ollut Ylellä ja viimeisin isompi haastattelu oli vähän hassu pieni pyrähdys vaan siellä tämän Nybergin haastateltavana, joka jätti vähän niin kuin täytyy sehän suoraan sanoa, että paskasen maun suuhun, ainakin meikäläiselle, että niin kuin kyseessähän piti olla niin kuin
pikkasen eri lailla käsikirjoitettu juttu, mutta siinä nyt taas sorruttiin niihin klassisiin, klassisiin tyhmiin kysymyksiin. Ja se jätti semmoisen niin kuin onton täysin niin kuin, syvällisen, puuttu se syvällisyys siinä koko. No eihän siihen 5 minuuttiin nyt mahdukaan oikeasti. Ei, ja sitten sehän lähti jo siitä niin kuin taustatöiden tekemiseen. Mulle tuli alun perin tuli kaikki, niin kuin, mistä keskustellaan. Mä kävin tarkasti läpi sen tuottajanaisen kanssa. Soitin monta kertaa sinne, että miten me edetään siinä asiassa ja kaikki sanoi, että totta kai näin ja bla bla bla. Ja sitten ne lähetti mulle mun jotakin faktoja, penkkipunnerissa kaikki. Se on ihan mitä sattuu. Joo, mä korjasin ja mä lähetin. Sitten se tuli tullut se kuvaruutu vääränä. Mä en muista. Niin kuin siinä oli jotain, että sä olit Suomen mestari. Niin, ei kun mitä. Sitten kun mä kävelin sinne, niin se puhuttiin kuin maailman mestari. Niin maailman mestari, joo, että sä olet maailman mestari. Kiitos vaan. Tästä oli tämä juttu, että ei lähtenyt kovin. Mutta hyvin sä vedit sitten taas, kyllä se näki ilmeistä, että nyt mennään vähän sille tyhmälle alueelle. Mikä harmitti eniten, niin kuin mä Arton kanssa juttelin vielä minuuttinen lähetys, että tuo vähän sitä meidän valmennuspalvelua, tuo vähän sitä ravinen. Mä en tiedä, että siellä ei voi mainostaakso yle eikä muutenkaan. Mutta kyllä se voi siltikin ohi mennä sinne sanoa. Sanoit, että totta kai nyt nyrtää esille, se sanoi mulle näin. Aivan. Mä ootin koko ajan. Sulla ei saanut edes logopaitaa olla päin. Ei saa olla yleensä mitään. Ei, mä tiedän, että se on hyvin tarkkaa touhua se. Mut mä olen kato puvun päällä. Niin. Hyvä. Jos mä en tuu verkkarissa, mä tuun pukun päälle. Sä oot komea kyllä sieltä. Onko sulla kaapissa pukuja vai oliko tää teennyksestä? Mä itse asiassa sain sen ihan sattumatatti tuo, voi että kiitokset puvun tekijälle, mikä tämä nimi nyt oli, on tällä samassa. Missä päin toimii? Helsingissä on ollut mun mielestä ja missähän se on tuo. Puoli taival sukunimi oli. Joo, no niin. Mut kuitenkin, se tekee pukuja. Niin se soitti vaan yks päin, että et mitä se pukuu sulle? Mä sanoin, että en mä oikein tarvitse pukua, niin. Ei ole oikein käyttöä. No, hän tekee sun ilmaksi, niin mitä tilat pukuu ja 2 paitaa siihen. No tehdään sitten ja se tuli otti mitat ja... Okei. Okay. Mulla on kanssa joku vastaava jossain vaiheessa tullut tämmönen sähköposti, missä joku, mä en muista enää mikä nimi Matti oli. Matti Puoli tai olisikohan se Matti ollut. Ja kans olisi niinku vähän niin kuin kehorakenteille myös. Mutta siinä oli jotain vähän että siinä olisi pitänyt vähän mainostaa tai jotain sit siihen. Joo, se kysyy, että jos hän ottaa muutaman kuvan laittaa lehtiin, en tiedä, onko se laittanut sitten. Niin. Niin se jäi vähän sitä auki. Mutta mä sanoin, että kun mä en hirveästi niitä pukuja tarvitse. Ei hirveän monessa tilanteessa sitä. Sitten kun mä sanoisin, että paino heittää niin 20 kiloa offia ja on väliä, sanon sen sanomaan, että tehdään toinen puku, mä tämän asiassa vielä. Niin sulla on siis, ei se tehnyt vielä, ei vielä mutta tämä optio on siellä. Näin mä käsitin sen. No anyways, tosiaan sua on haastateltu monenkin otteeseen ja tehty dokumentteja telkkariin ja kaikki ne on tullut katsottua, tiedän näistä ajoista paljon, mutta että sua ei kuitenkaan niin kuin, tämmöistä Mikan sohva syvällistä, tämmöistä syväluotavaa analyysiä on tehty näistä sun nuoruusvuosista. Täällä sanotaanko, että lähdetään niistä liikkeelle. Sä lähdit silloin 16 vuotta, sähän harrastit taekwondoa, painia, mitäs muuta sulla nyt on, onko jotain yleisurheilulajeja siihen vielä? Jotain pääsääntöisesti oli kamppailuhommia. Ja sitten sen vastapainona oli saliharjoittelu, joka sitten vei. Joo, näin siinä kävi. Ja se oli 16-vuotiaana. Joo, ammattikoulusta. Se oli ennestään, se oli oikeastaan yläasteella. 9-8 luokalla, se oli niinku, mä olin taekwondoa ja punttia. Mulla oli Franco Colombon kerran, että voittaa kirja. Siisti. Mä kävin sen läpi, kaikki ne liikeet ennen taekwondoreeniä ja sitten mä menin taekwondoreeniin ja mä tulin jatkaa sen ja jotakin mä vein sitten ilta asti. Et siitä se lähti. Ja sitten mistä se kehorakennus lähti, niin me oltiin taikuntareeneissä uimahallilla ja meillä oli kauhean kilpailukaverit, kun 100 kiloa ensimmäisenä penkistä. Aha, okei. Okay. Mä sitä reeniä näkin pukkasin 100 kiloa, mutta ei, sitten hienoa. Tulipa helposti. Niin, ja sitten mä ajattelin, että mitä se olisi oikeasti panostaa tähän, että menisi oikealle salille ja saisi neuvoa ja bla bla bla. Että sitä niin kuin, tää voisi varmaan mennä. Sitten mä niin jäin sille tielle, niin mä jätin sitten potkuhommat ja lähdin silleen. Toinen mikä mut niinku ajoi niin oli näin Danny Badilla. Joo. Giant Killer. Original. Vähän niinku Mika. Mun fani. Joo. Tai siis mä olen fani hänelle. Niin sen kuva oli Black Beatleensä. Joo. Mä katsoin niinku hirveet rintalihakset ja mun ruskettunut. Mä ajattelin, että tuon näköinen ihminen pitää olla. Totta. Niin niinku mahtavaa. Sen lihaksen estetiikka niin kuin näytti niin hyvälle. Niin, että mä haluan näyttää niinku tuota. Kyllä. Siis se oli ensimmäinen semmonen kuva. Ennen sitä siis sulla ei ollut oikeastaan mitään niin kuin käsitystä niin kuin kehorakennuksesta. Tietysti oli nähnyt Arskan leffoja ja näitä, että ne lihakset niin kuin oli esillä. Mutta ja sitten kun sä tuli ihan se Black Belt, niin sä
tässä Kamppailun lehtissä oli myös niin, niinku tämmöstä voimaa. Oli kovasti se niinku tuli semmoista crossoveria. Ja Bruce Lee oli lihaksikas ja lihas kovasti ja kaikki tämmöistä. Erottuvuus ja muu. Siellä on tavallaan sitten iski. On se lihaksikas. Miten se sali, myös se salikulttuuri, niin silleen siellä salilla ja henki ja tämmöinen tsemppaus. Oli, Oulussahan sä asuit silloin, niin oliks, minkälainen se sali silloin oli, missä aloitit? No legendaarinen 38, että eihän se musta, niin sali varmaan sieltä. SMS oli aina niinku monessa sarjassa saattaa olla finaalissa useampi kaveri. Okay. Niinku ihan jäätävä se taso salilla. Eli se, jo, se, se ilmapiiri siellä oli hyvin semmoinen, että nyt treenataan kovaa. Oikeasti kovaa, joo. Eli siellä oli Herrasen veljekset kaikki, Jouni, Jouko, joo. Juhani ja sitten oli Jurvasuun veljekset Ville, joo. Antti ja Jaska. Sitten oli Lytikäsen Artot oli ja Käpylä Aaret, voimassa kaikki, niin Kyösti Vilivi oli siellä voimannosta maailmanmestari. Kyösti oli hyvä, kerran penkattiin penskana siellä, tota, niin sillä oli kyykky, ei kun penkkipäiväksi sillä oli. Ja sitten tuli vaan kokeen, että sä olet hyvät karhennukset, lähtee pois ja vei tango. Me oltiin niin, toinen tango tilalle. Mutta oli se vissiin vähän semmoinen pilkes silmäkulmassa kuitenkin. Tai ainakin sitten siinä vaiheessa, kun sä rupesit kasvaa, niin sitten ei enää tankoa vienyt. Jossain vaiheessa mä alkoin sitten katsomaan niitä kavereita siellä kuitenkin, että ei tarpeeksi, ei tapaa. Mä, en niin. Niin, mä haluan tehdä omalla tavalla asiat. Joo. Lähtikö sä siitä siis ihan, että et sä kävit sen kirjan läpi ja menit sen salille ja rupesitko sä ihan niin kuin itse opiskeltuna lähti tekemään sitä ja sit katselit sitä, miten ne muut touhus, ehkä nappasit sieltä täältä jotain liikkeitä, mutta et, sä et mennyt sinne niin kuin oppimaan sinne. Ei, vaan se mitä me saavuttiin kolmikasille, niin. Sen salille, oli se, me oltiin Pyrinjälle menossa, semmoinen kaupungin yleinen sali. Sitten me mietittiin, että uskaltaako me mennä. Joo. Mietittiin pitkään nämä pihalla, kun pari tuntia varmasti. Tiedän tunteen, se on niin pelottava paikka aluksi, mutta sitten kun sä menet. Oh, ja sitten kun se oli vielä semmoinen maineessa se sali, että siellä niin reenaa vaan sun saunan jälkeen. Joo, pelottavat, ne lyö sua siellä turpaa mitään. Niin. Sinne me sitten uskallattiin kuitenkin, mä jäin sitten sinne, kaverit ei sitten jäänyt ja tota. Joo. Sillä tiellä ollaan vielä. Niin ne hetken aikaa siinä treenasi sun messissä. Joo, ja joo aikaan kävi. Meillä oli 3-4 kaveria. Yksitellen putoiset pois. Joo, 89 vuosi, 88 jotakin. Joo. Ja kyllä ilman, mutta ei mä koskaan, ainut kerta kun mulla on valmentaja, niin on Rännällä Jari silloin sen coachin aika, mitä ehti olla. Okei. Se on niin ainut, milloin mulla on itsellä ollut. Mutta siitäkin oli muutama vuosi, oliko vuosi vai kaksi mennyt eteenpäin sitä Oulun 38, kun sä... Kun tuli Helsinki. Oli joo, tota... Ja sä ehdit sen pari vuotta siellä. Minkälainen se kehitys oli siinä ihan niiden ensimmäisten vuosien? Tuossa jo pakkiksellahan mä laitoin muutamia kysymyksiä. Siellähän joku jopa kyselikin jotain sinne päin, että minkälaista ihan ensimmäisen vuoden kehitys. Muistatko sä yhtään enää? Siinä on tosi niin pirusti aikaa, mutta... Kyllä se tota... Tuliko sitä muskelia heti? Joo, mä muistan systeemiä, millä mä reenasin niin tosi tarkasti. Kun mä luin kaikki lehdet, mulle tuli nuo jenkkilehdet, kaikki mitä oli, mulla on kotona, että tietysti kuinka paljon, koraseet kaikki. Ja Mike Christianin nelijakoinen ohjelma. Okei, okay. Minkälainen se oli? Siis miten, mihin se oli neljä jaettu, maanantai, tiistai, torstai, perjantai. Okei. Okay. Ja keskiviikko viikonloppu oli vappaa. Joo. Ja se toimi aina, kun mä otin jonkun muun ohjelman, missä oli enemmän reeniä ja blablabla, niin se kehitys oli koskaan niin hyvä. Aina paljon siihen nelijakoiseen. Joo. Ja sillä mä tein aina parhaat tulokset. Joo. Niin kuin nelijakoisella ohjelmalla. Aika jännää. Et siinä oli niin paljon vapaa-päiviä kuitenkin. On, jossain vaiheessa tietysti tiheni sulla. Mä tarvitsen vapaa-päivän, koska kuitenkin mä aina reenannut, niin kuin, mä en koskaan, niin kuin, moni on sanonut tuolla netissä, että ei kannata niin kuin, alussa reenit tehdä niin kuin, kaikkia erikoistekniikoita, kaikki jää jotakin sinne tulevaisuuteen. Joo. Kyllä mä hakkasin niin kuin, alusta asti ihan niin paljon kuin pystyy. Ihan sama juttu itsellä. Et kun 92 aloitin tammikuun ensimmäinen päivä, muista vielä päivämäärä, ja oli vuoden ennen sitä niin himassa reenailu, ja kun menin salille, niin viisi jakosella ja 5 kertaa viikossa viikonloppuvapaa oli se mun treeni ensimmäiset pari vuotta. Ja ihan älytöntä se oli se. Kyllä se, niin kuin se siis kroppa ottaa vastaan. Teit se mitä tahansa. On siinä vaiheessa. Sitten se tulee kuitenkin se kestävyys ja kaikki se tulee sieltä. Aivan. Jos nää lähdet himmaan ja alusta. Niin, tehdään jotain golden sixia ja tehdään 2 kertaa viikossa kroppa läpi. Ei se ole mitään järkeä. Kyllä se kroppa kestää. En mä uskon koskaan niin kaksijakoisen ohjelmaan. Mä en ikinä tehnyt kellekään, koskaan suositellut kellekään. Jostain syystä niin, että reenataan niin kuin jotenkin tota, mä haluan, että lihasta pitää niin kuin, lähestää monesta kulmasta. Kyllä. Jos ei pitäisi takalokapäät tekemättä, niin ne on aika hankala saada jossain vaiheessa kiinni. Nimenomaan. Niin kuin, tai jotenkin muuten. Monihan puhuu siitä, että aloittelijan pitäisi treenata 1 tai 2 jakoisia. Sitten pikkuhiljaa edetessä mennään 5 jakoisiin. Jos katsotaan kaikki menestyneet kehorakentit, miten ne on aloittanut. Ne on aloittanut heti sua. Ne on hakannut hullussa niin kuin kroppaa. Tämä on semmoinen vinkki kyllä mun mielestä, että
ei sun kannata pelätä sitä, lähteä treenaamaan niin kuin ammattimaisesti ei, tai koko ajan. Ei, pystyy edes treenaamaan tarpeeksi kovaa, kun aloitat, kun sulla on hermostoa, mikä aivan. Ja kun teet muutaman sarjan lihasta, niin et saa sille mitään aikaa. Nimenomaan. Ja kuitenkin se alkuaika on sitä hurjaa kehitysaikaa. On, se ei ihan mitä tekee. Nimenomaan. Mäkinhän se on ihan miten sattuu, mä sen karkkia suurimman. Aivan. Silloin kun mä kehitin. Ja siltikin kehitin. No, se 2 vuotta meni sit siellä, tai 1,5 vuotta. Miten, mikä sai sut lähteä Helsinkiin? Mikä tää juttu oli? Miksi Oulusta pois? Se oli 93. Mä voitin tota... Tai niin, siis oliko se, että sä voitit jo ensin, siis joo, 92 meni... sulla oli ensimmäiset... Joo, eka kisa tuli 92. Mä kävin ja asuitko sä silloin vielä Oulussa? Asuin, joo. Mä 91 kävin kattoo eka kisat Lappeenrannassa, Vilmosen Timo voitti nuorten kisat. Joo. Ja Pellero Tynkkynen taas olla toinen, ketä mä katsoin, että niin kuin timppahan ihan jäätävä. Oh, on, aina ollut, että hirveä selkä. Sehän kannattaako mun tehdä tää touhu, oli semmonen fiilis. Oli se, ai se oli vähän niin päin, että joo, se joo. Masensi sua oli, se oli hirveä näköinen. Okei. Okay. Ei tässä ole mitään järkeä. No, kuitenkin mä jatkoin siitä 92 vuosi. Miten sä niinku, siis kuka sut niinku perehdytti tohon, koska siis toi on niin sisäänpäin kääntyvä laji, mutta siis tietysti 3-8 oli paljon noita kehorakenteja, niin saatko sä heiltä sit jotain vinkkejä, vai oliko Rännerä siinä taustalla silloin? Ei, Rännerä jälkeen vasta, se on 94-93. Joo, 94. Niin vasta silloin, eli joo. Siis miten se 91-92, mikä se, miten sä pääsit sinne lajiin? Mä en muista, mistä mulla kipinä kivipailulla. Ja mistä sä opit nämä säännöt? Ja siis kun siihen aikaan ei ollut internetti, sen takia mä kysyn, joo. Koska tota... Kun mä 92 rupesin treenaamaan, niin siis bodaus oli semmoinen mystinen laji. En mä ymmärtänyt mitään niistä asennoista enkä mitään. Mikä mä oon niitä treenannut itse asiassa ihan sieltä asti niin kuin lehtiä. Mä oon niin lähinnä kattonut. Et sä oot vaan ite löytänyt ne? Silleen opiskelin. Mä treenasin sitä poseerasta niin kuin ympäri vuoden off-seasonilla 2 kertaa viikkoa. Aina vapaa-päivä tuli poseeraspäivä. Hyvä. Aina. Ja se näkyy lavalla. Että oli loksahteli, ne oli tyylikkäitä. No, niin ne tulee... Ne tuli ihan selkärankasta. Se on ihan sama, milloin ne kysyy tänne. Joo, tulee. Sieltä tuli pose. Pum. Joo, ja tota... Myös sitä sanotaan poseeraamisen palautta, että off-seasonilla, että nämä poseerat eri lailla, kun on niin se tiivistys. Joo, joo. Mutta en mä poseerannut koskaan eri lailla. Jos näytän Kolemania tai ketä vaan, niin tekee ne poseet offilla aina samalla. Joo, ei se muutu miksikään. Jos et näe itse nää sitä fysiikkaa, millainen sulla on se fysiikka siellä. Mä muuten, mutta mulla on yksi ainoa pose, minkä mä teen eri lailla offilla ja dietillä tässä kisoissa, on se tuplot edestä, niin mä vedän vatsan kasaan on, ja näytän palat. Mutta offilla mä jotenkin se tuntuu, että se leviää se keskivartalo, kun niin, jotenkin tuntuu, että se kun sä vedät itse sisään, niin se ylimääräinen, mikä tuntuu. Mutta sille just sä tunnet oman fysiikassa, miten näet milloin. Se on ihan hyvä. Se on hyvä vinkki tuokin, että poseeraa samalla tavalla kuin kisoissa poseeraa. On, ja niin kuin aina. Niin kuin, opit sen. On, se, kyllä mä niin kuin... Ja sitten... Jotenkin se pitää olla vaan se silmä siihen, mikä on hyvän näköistä. Kyllä. Jollakinhan vaan ei ole aivan, sitä. Aivan. Ja siihen tarvitaan sitten sitä ohjausta on. Ja valmennusta. Ja vaikka kuin hyvä on, niin joku vaan ei ole hyvä poseeraaja. Silloin sille pitää tehdä yksinkertaisia asioita. Ei vapaa-ohjelmaa, näet voi tehdä mitään tai kriinin päällä seisontaa. Ei tietenkään, jos ei se sulle sovi. Se on hyvin yksilöllistä, että minkä tyyppi. Jollekin sopii semmoinen massiiviset isot liikkeet, toiselle näkyy kauniit, vähän semmoiset balettimaiset tanssahdukset siellä, niin kuin minä pieni keijukainen ja Markolla oli sitten isot liikkeet. No ei, sä vedit sen 91-92 92 vuoden dietin siis ihan omasta päästäsi ja voitit... ensin ei, kun mä tulin silloin, 92 tuli toiseksi nuorten kisoissa. Mutta eikö sä, niin nuorten kisoissa, aivan, joo. Ja sitten menit yleiseen vielä. Joo, Prinsessa Antti voitti. Joo. Ja sitten mä kiersin 6 karsintaa varmaan sinä vuonna. Okei, tätä mä en tiedä. Kilpailin koko vuoden, taisin kilpailin syksyyn asti ja sitten syksy oli vielä SM, mutta mun SM:ssä 7. Niin oli, joo, sen muistan. Joo, mä jäin finaaliin ulkopuolelle. Mutta se oli yleinen sarja. Joo, se oli kova tasoinen kisa silloin. Kuka voitti silloin? Oliko... Honkalan Timppa jäätävä kireessä kunnossa. Okay. Me kierrettiin samaan aikaan kisoja, voitti kaikki karsinat Timppaa. Okay. Paitsi Oulun karsinassa tuli toiseksi, Jonelle häviä, mä olin kolmas. Mutta Timppa voitti ja JP oli toinen ja Jone kolmas. Okei. Okay. 90, oli 90. Sitten mä sitten sanoin KP, että ensi vuonna mä voin raskaan saada. Mä muistan tämmöisen kirjoituksen, että sä siellä takaa, sä olit sen oman kisan käynyt ja sä takahuoneessa söit siellä ja katsoit, kun kisa meni. Joo. Ja sä olit jo siinä vaiheessa päättänyt, että ensi vuonna voitetaan. Joo. Ja sillä niin kun drivilla sä lähit tekemään sitä lihaa. Ja paljon sitä lihasmassaa nyt tuli
sen yhden vuoden aikana. Sitähän tuli siis 70 kiloa kaiken kaikkiaan sen neljän vuoden sisään, eikö niin? Vähän totta kai polti siinä, mä olin alle kasissa silloin. Joo, joo. Niin ajattelin, että sä oot ollut 80, alle 80 kisaa. Mä olin nuorissa alle 80. Mut siitä muutama kuukausi mä olin alle 90 ja sitten mä olin seuraavana vuonna painoin 96. Kisas. Niin. Ja se oli just nuorten kisa. Joo, joo. Oulussa oli nuorten kisat silloin. Joo, joo. Ja muistan sen kisan, kun siinä oli tosi, tosi kova lainappi. Samuli, KTV Samuli oli joo. Minä, Vilposen Timppa, niin Fellervokki taisi olla silloin ja se oli ihan jäätävä nuorissa taso siinä. Se oli kova vuosi silloin. Oli, se oli niinku, mä sit muistan, kun eka niinku vertailu, ensikaan vertailu meni ohi. Niin. Toka vertailu, mä, että ei vittu, mä voin tehdä ihan hulluna töitä. Kolmas vertailu ohi, eikä vertailu kertaakaan. Eikä. Ai se meni silleen. Viimeiseen vertailuun mut otettu. Mä sit ajattelin, mä olin niinku ihan kato myynyt kaikki. Mä kuitenkin ajattelin, että okei, mä joudun taas tekemään hirveän työtä, mä ensi vuonna kokeilen tätä tilannetta. Mutta mä olin niin hyvä, että mä en vertailut kuin viimeisen vertailun. Tää on muuten harvinaista, tätä ei ole hirveän monta kertaa tapahtunut. Sit mä niinku ajattelin, mun sisko oli nämä tuomarikortit ja niinku pisteet näin. Se tuli, mä olin siellä niinku näin, että nämä on ihan ylivoimaista. Hirve tempi päällä. Toi on muuten niin paha. Mullahan kävi 2005 PM-kisoissa silleen, että me 70 lineuppi oli niin pieni, että meidät laitettiin 80 lineuppiin. Ja mulle oli sanottu, että niin kun meitä vertaillaan kaikkia yhtä aikaa. Ja mä seisoin sen koko lineuppin siellä, tai siis sen vertailuajan siellä lineuppissa. Ja mä kattelin sinne taakse, mähän se Aki oli siellä valmis mua silloin ja seisoin siellä takana. Oli kans vähän silleen, että mitä tässä nyt niinku tapahtuu, että mä niinku olin kuitenkin niinku saanut hurjasti lihasmassaa lisää sit 2003 vuoden SM:stä ja mä olin ihan, että voi, miten tää on mahdollista, miksei mua vertailuta. Sitten mä menin sen taakse ja oli ensimmäisenä, mä muistan kukahan tuomari siellä tuli, me oltiin niinku Mähösen kanssa silleen niinku tulta ja tappuraa, niin sitten, ei mitään hätää, että mikä oli niin hyvä, että ei voi tarvittu. Joo, jäätävä tunne, että se on vertailu, se on ihan hiljaa. Että sä et ole siellä vertailussa ollenkaan, niin. Mutta pahinta siinä on mun mielestä se, että se tanskalainen poika, joka konstuli siihen samaan sarjaan mun kanssa, niin sekään ei päässyt koskaan vertailuun. Se koko kisa oli seisomista lineupissa ja lensi takaisin Tanskaan. Että olisihan sitä voinut tietysti edes käyttää. Muodon vuoksi kyllä, se vertailuttaa. Sen jälkeen nuorten kisan jälkeen oli samana päivänä sitten Pohjoismaiden mestaruus. Se oli miesten kisa, missä oli kans ihan hullu jää. Niin, oli koko ajan Seppo. Joo. Sitten oli pikkaan Timppoko se nyt on. Ja ketään siinä on. Mä en vertailtu, mä en siellä setaisella kisa, mä en vertailtu kertaakaan. Ei yhtään vertailua. Se oli ihan hullu kunti sen jälkeen. Mulla on semmoinen tunne, että mä en vertaa. Mä en tiedä, voiko se olla mahdollista, mutta semmoinen kuva mulla, että mä en vertaa. Niin, siellä seisoit vaan niin. lainapaseen. Sitten mulla niin voitin kotilaisen Seppoa. Seppo taisi olla toiseksi. Seppo oli SMS:ssä ja mä olin sitäkin ihailu pienenä. Joo. Mitä ihan. ja siitä sitten tietenkin mä alkoin syömään. Mä ajattelin, että tämä oli mun tavoite, että mä oon kaikki saanut. Joo. Ja mä sitten alkoin söi siinä monta päivää, söi mitä söi. Kaikkea mitä sai etteeseen. Mä olin suihkussa sitten kolmikasilla. Mä kuulin, kun saunassa oli näitä vanhoja. En tiedä, olisiko ollut herraset tai jotkut siellä oli. Niin sitten sanoin, että olisiko se Marko jaksanut vielä kiertää muutaman viikon. Oli 2 viikkoa SM. Niin. Se olisi voinut pärjätäkin sillä hyvin. Voi jees. Mä sanoin, okei. Kiva. Kiva kuulla tommonen sitten. Mä oon lopettanut vielä, mä oon vaan syöntä sen vähän. Mä painoin 2 kiloa enämpi SM:ssä. Taisi olla 1 verta. Okei. Eka verta. Minä keräsin Peter ja sitten Pimppa ja oliko se ekaverta se kettää muuta. Sen jälkeen kun mä sitten tiesin, kun pantiin lainin takaisin, sitten otettiin taas keräinen ja Timppa ja sitten uskoon, että joku muu näin. Sä tiesit, että niin. Tää on tässä. Nyt kävi hyvin. Siitä on ihan videoklippiinkin, että niistä vertailusta, että se on mahtava. Ja sulla oli vielä loistava vapari. Fanitit Labradaa kovasti ja sama musa. Vähän sinne päin oli oliko se itseään harjoitellut sen? Itse oli. Joo, aivan loistava. Se ihan mennyt, niin kuin Labradahan teki sellaiset kaatumiset. Ja oli joo. Se nyt on niin kuin, itse artisti, mutta niin kuin poseerauksen mestari. Se on ihan mahtava. Oli. Aivan yksi hienoimpia. Yksi parhaimpia. Niin. Ja se fysiikka oli niin hyvässä balanssissa. No. Vaikka ei ollut iso kaveri, niin pesi on, niin isoja. Ollut kakkosijoja. Aattele. Aina voittaa vaikka niin kuin monta. Siinä. Mutta sitten se 93 SM-voitto ja sitten menikin useampi vuosi ennen kuin kisasit. On 93 vielä siitä, mä niin alkoin reenaamaan, mä tein 10 kiloa puoleen vuoteen lihasta. Mä painoin, se miksi mä menin Helsinkiin, mun piti kilpailla PM:ssä. Joo.
kun KP sanoi, että niin kuin, voisi miettiä ammattilaiskorttia, aivan, mutta kun on pelkkä SM-voitto, että tarvitsisi jotakin muutakin. Aivan, valitiksi. Joo. Että olisi PM, että mä ajattelin, okei, mä menin PM-meihin. Niin mä menin Helsinkiin sitten pitämään seminaaria. Joo. Niin mä painoin 123. Joo. Hyvässä kunnossa. Joo, joo. Ja sitten katsoin, että ei sen tarvitse kisata. Jos on tähki esitellä siellä. Älä. Niin, mä ajattelin, okei. Okay. Eli sä kävit heittämässä siellä sitten tämmöisen guest-posingin. Ja sinne mä sitten jäin vähän aikaa asumaan sinne. Okei. Okay. Kortti, sitten tota, kortti. Milloin sä sen sait sen? Mä sain silloin jo sen. Eli 94 vuoden alussa. Oli silloin nuori. Priestin kanssa oltiin nuori, minulla 21. Aivan, joo. Niin mä muistelikin, että olisiko Lee saanut tota, muutaman vuoden aikaisemmin? Joo, kun se oli, näin kysyikin, että mä olen sulle vastata, mä kysyin pakkista Lee Priesti. Kun Leehän tuli esiin tota, Ironman amatööriin kisailemaan. Joo, jenkkeen, mikä vuosi se oli silloin? Se oli 93 tai jotakin. Joo, joo. Mä muistin, että se olisi ollut. Kun mä katson todasin sitten kuvia, että on kova junno, että miksi mä haluan toimiko tuo. Se oli järkyttävää. Se oli iso silloin. Ja siis se fysiikka oli. Se oli kippu ihan valmis. Joo, joo. Niin, tota, mutta sitten Vendemi oli nähnyt sen, että osaatko siihen Arma Pro. Joo. Että siitä lähti siitä sitten. Joo, joo. Australiassa tuli sinne silloin. Joo, joo. Hassu tyyppi kaikki. Se on hauska heppu ja tuota, hyvin kans persoonalliset mielipiteet sillä siis. Oh, ja nykyään meni vähän outoa suuntaan. No se on, mutta siltikin sillä se on hauskat läpät, joo, se, joo. Niitä lyhyitä videoklippejä, missä hän vastailee niin nettikysymyksiin, se on hauska tota, konsepti siinä. On ja se, hyvin on nähnyt kaikki. On ja silloin niin kuin, siitä joku tykkää tai ei tykkää. Et se on niin kuin, vähän semmoinen kontroversaali henkilö kanssa. Mä tykkään sitä fysiikasta. Kyllä, mutta kyllä se on jotenkin se. Se on vähän sen sarjakuvamainen, niin kuin pitkälti vähän näkyä. Samanlainen kuin sinä, mutta että sulla on pidemmäksi kaveriksi niin kauniimpi rakenne, joo, kuin hänellä. Mutta että siis kädet ja jalat silloin on ollut aivan huikeet aina. Että selkä on ainoa, mikä hänellä oli huono. Vähän lattana ja vähän selkeä. Ja pitkä torso. Et kun jos sun rakennetta miettii, niin sehän oli niin kuin periaatteessa täydellinen. Siis sulla on selkä, jos aina puhutaan, että Suomen kovin selkä, kellä ja munkin nimi mainitaan, mutta kyllä täytyy sanoa, että kun katsoo niitä sun kisavuosia ja 97 esimerkiksi selkä, 98 selkä, poset niissä vapareissa ja vertailuissa, niin kyllähän se on ihan huikee. Paksuutta, mulla taas leveys puuttuu niin mun ropasta yleensäkin, mä oon kapia harteen niin. Ja kapia niin kaikin puolin, paksuilla syvyyttä ja paksuutta. Nimenomaan, jälkeen. Kyllä, se lähti alhaalta ja tuli semmoista niin kuin kolmuutta sitten on siinä, mutta sitten leveys puuttuu, että se on ollut hankala mulle. No niin, jos joku Paul Dillet seisoo siinä vieressä, joka on niin kuin Gladon ovi ja pitkä kaveri, niin kyllähän se niin kuin kuka tahansa, onhan Phil Heatinkin kapea harteinen ja siltikin voi voittaa. Ei se, mä sanoisin, että ei se olisi ollut mikään este siihen, että sä olisit Olympiassa vetänyt. Ei, ja se mikä mun tavoite oli, siis tota, ennen kuin alkoi loukkaantumista, mulla oli 97 painoin 110 lavalla silloin, mulla oli tarkoitus tehdä 10, että mä olisin 120 sillä mitalla ja rakenteella. Mä uskon, että mä pystyn kantamaan 120 kiloa hyvin. Aivan. Se mitä mä tarkoitan kantamisella, että mun roppa ei muutu huonoksi. Aivan, niin, että keskivartalo niin, leviää. Ja koska mä oon kantanut 140 kiloakin hyvin. Kyllä, joo. Niin tota, se on ihan mahdollinen. On, se on 20 kiloa massalla ja sillä kireydellä. Niin. Siinä olisi ollut oikeastaan, sinne olisi ollut ketään enää pystynyt enää vastaamaan. Se on, joo. Mutta kuitenkin siinä mittasuhteessa niin kuin lyhyt. Että tota, sun ei tarvitse sitä enempää massaa, ei oikeastaan voi menettämättä sitä niin kuin kauneutta, sitä semmoista niin kuin mallikkuutta. Niin. Mutta myötärän kesti aika hyvin sen painon lisäksi aina. Aivan. Mutta se varmaan vaati myös sitten offilla myös sitä keskivartaloharjoittelua. On ihan vähän siis, kun sitä pitää kontrolloida koko ajan, aivan, mitä mä kaikille sanoin. Oltimme tässä, missä tahansa. Joo, niin aina vähän vedät sisään. Joo. Se on hirveän tärkeä. Tai sä teet ruokaa tai kyllä, missä kyllä. Tahansa. Tai istuu vaikka sohvalla. No, niin. Ihan sama, kun päästään vähän kontrolloida. Joo. Ja se kuin pieni asia se on, mutta se varmaan vahvistaa noita sisempiä vatsoja. Syyliä vattelijaksi, se aktivoi koko ajan niitä tuhansia kertaa päivässä. Kyllä. Toki on hyvä vinkki muuten, siis kaikille, joilla pömpöttää vähänkin maha, on, niin pitäisi aina vähän niin kuin muistaa se, että vedäpä vahan sisään. Aluksi on hankala, on. Mutta sitten se oppii missä. Ja kaikki silloin, kun harjoittelin posioita, kun harjoittelin vakuuminen tai arskajuttuja, pitämään se ja puhumaan kuitenkin normaalisti, olemaan ihan silleen rentona, vaikka sulla on vatta ihan sisässä. Se on muuten hengittää. Harvinaista, joku Flex Wheeler ei pysty siihen, mutta Lee Priestillä jopa maha sun pitää pystyä hengittämään, että se vatta ilman elää, maha. Se on ihan pintahengitys. Hei, mennään vielä nopeasti noihin me ollaan jo varmaan 40 minuuttia puhuttu, mutta ei se haittaa, meillä mihinkään kiire. Tunti on vielä aika, niin kun lähdetään menemään tuonne seuraavaan mestaan, mä käyn heittämään Markan. Mutta tota, se 97-kisa, niin se oli Grand Prix-kisa, tämmöinen kutsu
kutsukisa, eikö niin? Ja tuota, sä olit se 7. niissä. Joo. Ketä kaikkea siinä sä pesit silloin? Mä en muista nimittäin no, näistä. Parhaimpia päänähän oli tietenkin Lee Priest just. Niin just, että se jäi niin kauas. Oli, koska, ja Milosikin jäi sinne kauas. Koska 2 viikkoa ennen olympiassa oli Priest oli 6. 6, joo. Ja Milos oli 10. Et ne oli, se oli aika se oli Priestin paras vuosi silloin. Ja jos ajatellaan, että jos Priest oli 6 ja sä olit Grand Prixissa 7, se jäi 8. Niin sehän olisi voinut olla hyvin tuolla olympiassa finaalissa. Mitä tapahtuu, niin. Ja musta tuntui siinä, että osittain siinä jälleen pelattiin politiikalla, että sä olit tuntematon nimi vielä. Sä olit vasta nouseva nuori. Joo, siihen aikaan se meni näin, nämä kisat, että olympia 10 parasta. Aina joka ei ollut mukana oli Yatesi. Joo, ei se ollut siellä. Oli Nasseri, oli Cormier, oli kaikki muut, joo. Ainut oli, ei ollut Yatesi mukana, ne lähti kiertämään turneita ja sieltä oli tavallaan jaettu. Ne kilpaili keskenään, kuka on parempi ja kuka ei. Sä tiesitkö sen jo vähän etukäteen vai? En mä sitä ajatellut oikeastaan. Kyllä mä tiesin, että mikä se niinku peli henki, mutta en mä sitä ajatellut silleen. Mä olin nähnyt niitä vaan lehtiä, mullehan oli semmosia niinku ylironsia ihmisiä. Totta. Vaikka itse olit kuitenkin no, ihmisiä. Esimerkiksi kun mä näin, niin mä näin niinku pumppihuoneessa, sit mä niinku tajusin, että... Että ei nähdä nyt olekaan. Niin. Mä katson Priestiä, niin mä katson, niin. Mä sanoin vielä Priestiä Antilleksi tuota huolta, että katsopa sitä selkää, että on oikeasti tosi pieni. Niin. Siellä yksi kohta ei ole mitään. Aivan. Ja sitten sulla oli, niinku, se oli niin huikea se. Jo sitten mä niinku tajusin niinku sen jutun vasta. Joo. Aika jännä, kuin sokee sitä niin, on itselleen. Tämä on lajin tauti. Kuvilla, mitä ne tekee, kun ne kuvaa hyvin saa valoisa lehti. Nämä on ihan semmoisia sorekuvahavun näköisiä. Aivan. Mutta ei ne sitten livenä, niin ei ne. Ja viimeksi kun olin Arnold Classicia katsomassa, ei tänä vaan edellisenä vuonna, niin mä näin taas näin lähetä, niin ei ne niinku... Niin se kävi tietysti haastatteleekin niitä. Kyllä ne on ihmisiä. Niin ne on kyllä. Mutta on se vaan kumma, kun ne sitten niinku Phil Heathit ja näet se lihaksen pyöreys ja onko ne kiinnityskohdatkin, jotka... Se on genetiikkaa. Että kun ne poseeraa, niin se jotenkin tulee 10 kiloa massaa lisää. Oho. Hyvä esimerkki, niin tuo Flex Wiener, niin oltiin Ironmanissa silloin. Joo. Se hävisi Cormierille, niin ensimmäinen ampi kerran, kun se hävisi. Joo. Ja sitten se oli kauhean paniksa, mutta se huusi, Chad Nicholsin huusi takahuoneessa, että niin kuin, Chad ei edes valmentanut muistaakseni sitä, mutta se halusi sen, että tehdään viimeiset 2 viikkoa. Joo. Mä katsoin Flexia, että ei tuosta ikinä tule enää mitään. Niin. Se oli niin huonon näköisellä lavalla. Niin... Ja pehmeä. Joo, pieni. 2 viikkoa, sitten Arnold Classicissa, sitten tuli tuolla lavalla, tuohon tuossa sama aukko enää. Oli niin uraa, niin tuli liaksi näin kerroksittain. Ei saakeli. Se on kumma juttu. Tämä on niin jännä se, että miten ne niin kuin pro-äijilläkin ne takareidet, miten se, niin kuin, mikä sen saa niin kuin sen lihaksen tulemaan? Onko ne lihakset, jotka työntää lihaksia? Ja, se on varmaan genetiikkaan vaikuttaa. Ja kiinnityskohdat. Ja kuin syvät ne uraat niin, niin. Puroutuu tuonne kiinni. Aivan. Totta kai tiukkuus, kaikki tämmöinen vaikuttaa, mutta kyllä ne... Niin kuin, siis vaatteen päällä, mä näkisin Flexin vaatteen päällä. Mä näin vielä... Se oli ihan tavallisen näköinen. Ihan niin, joku yleisurheilija. Tuli oikeasti olla lihaksia. Ja samoin mä näin Titus Reinas ja Cormier Reinas. Niin mä näin mun paitaakin. 2001. Itse oli vähän huonossa kunnossa. Mä katsoin niitä, kun ne siinä pumppasin. Mä ajattelin, että kun olisi kunnossa. Niin. 98 oli se sun seuraava Helsinki-skaba, eikö se ollut? Siinä 97. Ja oliko siinä välissä mitään? Oli joku. New Yorkin kisa oli. Millaisi New Yorkin oli? Eikö New York taisi olla siinä jossakin välissä, koska se oli se... Niin, se, niin se ennen 2001 Ironmania vai? Niin ja jotakin. Se oli siis 97 jälkeen oli New York, koska siinä oli mun mahdollisuus. Aivan. Oliko se 98 kisa siis? Se taisi olla näin Mass Champions. Joo. Mä en muista, oliko se 99 vai 98 vai miten se meni. Mutta se oli kuitenkin semmoinen... Niin kuin, mä mainostettiin julisteessa, aivan. Kun se tehtiin New Yorkin toiseksi isompa lehteen juttu. Okei. Jotta ja niinku se rupesi tulee niinku aika iso nimi jo sielläkin. Tosi paljon siitä. Kun se näkyy se on Suomessa ja mä sit kysyin kisan jälkeen vein, että mä sieltä 7, että mitä pitää parantaa, että miksi näin. Niin. Se vaan, että no ei sitä mitään, että on tätä touhu. Niin, eli siis se vähän vihjasi, että nimeä lisää joo, sitten... Joo. Sanoin vaan, että niin kuin, sit se sanoi, että hän haluaa kuttua, maksaa matkat mulle. Harvalle maksettiin matkat. Kaikki maksettiin New Yorkiin, mutta sit ei vaan mikään toiminut. Niin. Oliko siinä sitten, mitä sä jälkikäteen, siis helppohan se on spekuloida, mikä siinä meni pieni? Me tehtiin täysin samalla. Mattihan mua silloin koustasi. Kaikki tehtiin samalla. Mä olin 3 viikkoa influenssassa siinä jossain välissä. Mä olin vielä ihan suht hyvässä kunnossa, kun mä olin Lahdessa käymässä. Joo. Mut ei niinku se mulla paino tippu sillä päästiin New Yorkiin vaan vielä koopeliksi niin ei kyllä niinku
Niin sieltä oli se... tippuelma neste, koko ajan niin tuli pehmiä. Sä olit 10 siellä vai? En mä edes tiedä, mikä se jos siellä oli. 3 tuntia kesti se alakukisa. Joo. 2 vertaa. Ja rupee niin kun, se paineetkin putoo, eli mistä sitä nestettä rupee tulemaan. Mä tiesin jo siinä alussa, kun mä tiesin, että mä olin edes ihan, että en mä ole kunnossa. Mut sä menit kuitenkin niihin kisoihin, koska se on kuitenkin niin lähellä sun sydäntä toi kisaaminen. Oli, silleen, että kun oli kututtu, niin se on pakko silleen mennä. Se oli siis se Suomen kisa, niin mä en ikinä halunnut mennä sinnekin. Mut sut vähän niin kuin pakotettiin. No, mä olin luvannut koopelle kaikille, että mä menen sinne. Se iso virhe, mitä me tehtiin siinä 97 jälkeen, 9 kuukautta. Mä vein 9 kuukautta kuntoon. Mä lähdin rapakunnosta, kun mä olin silloin vähän huolella teillä. Joo. Niin mä painoin joku 90 jotakin. Niin okay. Sitten KP sanoi, että hän on järjestämässä kisaa, että halusiko kisaa. Mä totta kai, mutta sanoin, että se maksaa tämän verran, mä sanoin. Joo. Sanoin, että tein laskelmat, mitä se maksaa. Joo. Mä sanoin, että kun mä tein, niin mä en tee mitään muuta. Aivan. Mä fokusoin vaan yhtä asiaa. Joo, joo. Mä lähdin, että se maksaa tämän verran, niin sanoin, että okei, reenaamaan. Okei. Okay. Sitten mulla reenaamaan sinne. Ensin mä kävin näyttää, että mä olin lopettanut kaikki hörhöilyt. Ja sen jälkeen niin alettiin valmistautua 9 kuukautta, oli vaan aikaa. Mä se ei riittänyt se aika. Siitä... Se riitti 97 kautta. Mä olin hyvässä kunnossa, mä olin 97. Niin. Mä menin 5 kuukautta offia. Paino nousi tosi hyvin tietenkin. Ja 4 kuukautta tietäisi. Mutta sitten tehtiin niin nopeasti kaikki. Aivan, niin siellä oli 98 kisoihin. Niin. Se... 97, se oli vain 9 kuukautta. Mä olin niin. Loppuisen kisan jälkeen jo. Niin mä ehkä se elimistökään ei ollut enää niin mukana tuossa. Ei, mutta nyt pitää breikki, mutta sitten hakattiin niin väkisesti, yritettiin mennä kisalta kisaan. Sitten mä tunsin jo voimatasot alkoi lähteä, kaikki vaan meni, mutta kun oli luvattu, niin piti vaan tehdä sitä lyö peli poikki, vuosi offia. Ja sitten niin. Uudestaan. Se olisi varmaan elimistöllekin ollut parempi jos niinku jälkikäteen mietitään, kuinka paljon se rasitti munuaisia ja muuta, kaikki tämä... Monta semmoista yrittämistä niin putkea, että se oli tosi tyhmä päätökset. 98 jälkeenhän sä sitten pidit jälleen useamman vuoden tauon. Miten se elämä silloin sitten vei sua? Ennen kuin sä sen 2001 vuoden Ironmaniin menit vielä. Oliko se nyt se sun viimeinen kisa silloin vai oliko? Silloin tuli noin 99 tuli loukkaantumiset. Niin, ja se Hauis? Joo, Hauis meni ensin poikki. Mä olin valmistautunut toiseen New Yorkin kisaan silloin. Ja ne olisi ollut ihan, siis ne olisi varmaan onnistunutkin. Se oli hyvä, että hyvin oli kaikki mennyt siihen asti. Ja mä muistan, kun mä kävin hieronnassa edellisenä päivänä, että mä taas tyhmä porari. Niin. Hierotit kädet. Joo, se vähän turhan kovaa näitä kiinnityskohtia. Se oli vähän kipeä, kun mä menin reenaamaan. Mä ajattelin, että no ei, mutta mä tekin selkä meni ihan hyvin kaikki. Sitten haluksen toinen liike, yhdenkään skottia. Joo. Ja mikä kokoinen paino sulla siinä oli? Se 40-35. Niin kauhean rusaus siinä sitten se osis päälle repes. Se lähti kokonaan irti alta. Se lähti kokonaan irti? Ihan kokonaan, joo. Eli se on, niin kuin, sulla on kurottu se kiinni toi on. Käsi? Tähän se onnistui ihan hyvin tää leikkaus. Joo. Se kiinnittyy täällä vain yhteen kohtaan. Joo. Mutta täällä se kiinnittyy 2 kohtaan. Joo. Ja mä boksatessa menin, niin aivan, sitä ei pysty korjaamaan. Joo. Ai tätä ei nyt enää pysty periaatteessa, edes vaikka olisi maailman paras kirurgi. Ei, mä oon kysynyt itse asiassa 5 kirurgilta, ne ei ala edes leikkaa, vaikka mä maksasin mitä. Sanoit, että se on ammattiylpeys, että he ei välttämättä saa sitä semmoiseksi. Niin, ja sitten sä et ole tyytyväinen siihen lopputulokseen. Ja voi olla jopa huonompi, kun se on arpeutunut siihen jopa terveeseenkin kohtaan, ei tiedä mistä kohtaa sitä pitäisi leikata. Aivan. Oliko tämä nyt niinku periaatteessa silloin, kun 2012 vai 2013 piti mennä silloin, 2013 piti mennä kisaamaan. Joo. Ja se, kun monihan spekuloi, että se oli terveydellistä, mutta lähinnä se varmasti johtui siitä, että sä et ollut tyytyväinen siihen, fysiikkaa just noiden loukkaantumisen takia, että se ei täyttänyt mielestä siltä. Ei, kuupeen saa ottaa. Mä kävin silloin Lahdessa, otettiin ensimmäinen kansikuva ja viimeinen, musta yksi kansikuvakin. Ensimmäinen ja viimeinen. Joo. Mä otettiin viimeinen, mutta ensimmäinen. Niin. Kuupeista vaan sanoi, että ei näytä siltä, että kannattaisi mennä. Joo. Mietin sitä vähän aikaa, mutta sittenhän mulle tuli verenmyrkytys siinä vaan. Okei, okay. Okei. Okay. Mutta tuliko se ihan lopussa sitten siinä vai? Joo, siinä. Mistä se sitten tuli? Se varmaan mulla korvaushoito, mikä mulla menee pistettävänä kanssa. Niin sä saat jonkun pakkeen? Mä veikkaan, niin ei muuta voi olla. Toinen voi olla suun kautta. Okei, okay, joo. Ja se on semmoinen, joka tappaa pakkeen. Okei. Okay. Että siihen kuolee nykypäivänäkin ihmisiä. Kiva. Ja sä sait sitten joo. Sen. Mä veikin, kun mulla tuli illalla tuli tosi huono olo ja alkoi hirveen horkkaa. Mä sitten okei, mulla on influenssa kuumetta. Ja... Niin, joku sika-influenssa. Niin, anna tämän lääkäriin, sanoi, että en mä. Että kyllä tämä menee ohi, niin hän asoitti sitten tuonne munuaisosastolle, niin sieltä tuttu riistolääkäristä, niin ei niinku sekuntiakaan näytä äkkiä niinku sinne. Joo. Niin sitten saman tien lääkärit, se on varmaan sepsis. Mä pitäin sepsis, verenmyrkytys. Niin. Kokeita ja niinhän se oli. Ja
antibioottia. Joo, ensin oli antibiootti, semmoinen yleisantibiootti, kun se pitää muuten kohdistaa, kun ne tiedä mikä se on. Joo. Sitten se on se Streptococcus aureus, kun se oli, joku sen niminen. No kuitenkin, niin sitten kun ne tiesi mikä se on, niin antiin kohdennetun lääke 2 viikkoa. Joo. 6 kertaa vuorokaudessa antibiootti suolisesti. Eli se meni osittain myös siitä, mutta että oliko, se, mutta oliko se KP niin toteaminen? No se oli niin se yksi. Pää, mutta mä, vielä, mä ajattelin, että se mä vedän vielä muutaman viikon ja mä käytän vielä käyn näyttää itseä. Niin, mutta sitten seuraavana vuonna ajattelin uudelleen. Okei. Okay. Niin. Ja sillä on siis jäätävässä kunnossa. Aivan, niin viime, siis onko toissa vuonna, vaan nämä menee nämä vuodet niin nopeasti, niin. Vanhat muista, me arvotaan näitä vuosia. Mutta sitten taas niin mun hylimislääkintäarvot. Joo. Ne pitäisi olla 70, ne oli 30 jotain. Okei, se alkoi olla niin alhaalla. Niin se lääkäri sitten sanoi, että hän ei tiedä, mistä tämä johtuu, että voi johtua tiettaamisesta. Joo. Mä sitten, että ei tämä ole todellista. Mulla on 2-3 viikkoa sun niin isoihin. Se on vissiin aika niinku ripped niinku niissä. Mä muistan nyt hyvin, missä se naapa oli niin tota lommulla, että huhhuh. Mulla oli paino silloin pikkas alle 100. Okei. Mä olin 108 kiloisena ja niin ihan siis semmoisessa... Jo silleen, että olisi kehannut jo vaikka lavallakin nousi. Mutta sitten mä ajattelin, että nyt vetää oikeasti niin kuin, tappinko kunto. Kun mä ajattelin, että mä vääsin sinne johonkin satkuun ja mä tankkaan sitten 105 takaisin sen. Joo. Niin sitten lääkäri vaan sanoi, että ei voi tietää. No sitten lopetettiin, mutta ne on edelleenkin alhaalla. Okei. Aina vieläkin, okei. Että ei se vaikea sanoa. Nämä on niin mystisiä näin. Lääkäri sanoi, että ei se välttämättä sitten johtunutkaan siitä. Aivan. Mä olipa kiva. Kuinka paljon sä joudut syömään muuten noita hylkimisestoa? 2 tunnin välillä. Okei. Okay. Aamulla ja illalla aina. Okei. Okay. Aiheuttaako se mitään sulle niinku sivuvaikutuksia? No ei sinänsä, mutta nehän on siis tosi myrkkyä. Niin, sitä myrkkyä. Nehän vaikuttaa niin perustavaa laatua oleva asia kuin siihen, että mun keho ei tunnista tätä että vielä tai liittyy. Vieras. Se ei tiedä, että se on siellä. Aivan. Se luulee sitä omaksi. Niin, mutta eikö siinä ole riski, että se myös kaikki syöpäsolut ja nää just, tunnistaa? Just, se on se pahin juttu, että se niinku... Se aiheuttaa sitä, että se niinku voi syöpäriski on tosi suuri, aurinko ei pysty ottaa. Aivan. Että se on hirveä myrkky. Joo. Se on kyllä harmi toi että... Mutta toisaalta se on ainoa keino, että... Ei sitten siellä dialyysissä. No se on. Dialyysissä mä kävin 2 vuotta. Hei, mennään tuohon, nyt kun päästiin tähän aiheeseen, niin mä kiinnostaa hirveästi. Mä muistan sen dokumentin. Sus tehtiin se juttu, kun sä olit siellä dialyysihoidossa. Muistat varmaan sen dokkari. Siitä on netissäkin, YouTubesta löytyy se video. Sä kerro mulle, että miltä se tuntuu, kun sun identiteetti on... kehorakennus, ja sä oot lihaksikas, iso, se on niinku sua osa. Ja yhtäkkiä sut pakotetaan niinku, sehän oli 2004 vai 2005, kun se tapahtui se, että se yhtäkkiä homma... Se DVD tehtiin. Joo. Jotakin semmoista se on. Siitä on 6 vuotta, kun mä saan. Sitten yhtäkkiä sit niinku kunto romahti, tai siis se niinku koko terveys romahti. Todettiin, että nyt ei pelitä filtterit. Mä tiesin, että jotain äikkiä niinku on. Millä sä olisit sen tiesit? Koska... Miten se lähti koko prosessi liikkeelle. Mä ajoin ajokortti, kun mä 28 tai jotain. Joo. Mä kävin yleistarkastuksessa tietenkin. Joo. Ja verenpaineet oli joku 120-160. Okei. Okay. Ei mitään oireita, kato, ei niinku, ihan normaali olo. Joo. Keho tottuu kaikkeen. Totta kai, niin. Ja lääkäri vielä muuten kirjoitti sen lappu, että ei korkea verenpaine. Okei. Ehkä sä ajattelin olemaan niin kuin... No sitten kuitenkin jostain syystä ajattelin siihen, että mä menin verikokkeisiin jatkotutkimuksiin ja sitten se lääkäri sitten tehnyt ikinä tuon kesällä nähnyt tämmöisiä munuaisarvoja, ettei kaikki ei kunnossa. Paljon ne oli, muistaakseni? Ne oli jotain 300 silloin. Ja paljon se nyt saa olla se yli 100? 100 on se normaali. Mutta jaksikalla ihmisellä voi olla vaikka 200 kiloa, että on melkein. Mutta se oli kuitenkin yli 300, se oli korkea. Se oli korkea. Ja mä sitten, että mä vähän perhaan. Sitten koepala. Otettiin... Se meni heti sitten siihen pitkälle, joo, että haluttiin. Joo, siitä meni, katsottiin koepalaa siellä. Ensin ultrattiin tietenkin, katsottiin kaikkia näitä koepalaa. Ja sieltähän selvisi sitten, että siellä on suuri osa tuhoutunut munuaiskeräisistä. Okei. Okay. Mutta silloin, kun mä sitä viljelmää tehtiin, niin mä ajattelin, että okei... Okay, oliko tähän ennen sitä filmiä? Mä muistin, että se kumminpäin meni, mutta kuitenkin mä tiesin... Mutta hyvin samoihin aikoihin. Ja sitten mä ajattelin, kun sehän menee silloin. Se menee, meneekö se vuoden vai 10 vuoden päästä, sille ei voi mitään, kun se lähtee menemään. Nyt jälkeenpäin tyhmä ajatus, mä ajattelin, että mä haluan käydä yhdet kisat vielä. Joo. Niin sä menit täysillä, treenasit koko ajan, söit proteiinia runsaasti. Joo, se oli just se DVD-aika. Joo. Mut sit se elimistö meni jo niin huonoksi, että mä menin sen reenaamaan. Joo.
lääkärillä muistuttaa, kun aina viime olin menossa, se muistaa nykypäivänäkin. Mä sanoin sille, että mä oon menossa Sol Rey Klassikkiin. Se oli semmoinen kisa. Sitten sanoin, että Marko, että mä tajan päästä tuonne Klassikkiin. Niin huono oli se olo, että mä oksensin ikkunasta, kun oli niin myrkyttynyt. Ja sitten mä nukuin aina kaksi. Sä olet Helsingissä asustelit siellä. Mä muistan, että samoin jälkeen reinailtiinkin siellä. Ja ajattelin, kun mitä ei tapahdu, niin pitäisi tapahtua mun kehityksessä. Kun normaalisti mä teen näin, niin mä tiedän, että tapahtuu. Totta. Ei voimatasot ei nousu, eikä mä ollut niin iso ja mä olin tosi nesteinen ja tosi ohonäköinen ja kaikki. Mutta sitten viimeinen lääkäri käynti, sen sanoi, että onko katsonut peistä, että onko se päivittäin katsottu, että on ihan harmaa. Kaksi viikkoa mä olin dialyysissa sitten. Okay. Se oli niin kuin Walking Dead, mitä tekee silloin. No, palataan siihen kysymykseen, että miten sun päässä liikkui sen jälkeen, kun sä tajusit, että nyt tää homma ohi? Niin kuin siis siinä vaiheessa, kun sä istut siellä dialyysihoidossa 5 tuntia, niin kyllähän siinä vaiheessa sun paino putosi. Sun oli pakko pudottaa painoa. Oon, kyllä, mutta... Sä et saanut proteiinia syödä kuin 50 grammaa päivässä. Ei sitä, että saanut juuri ollenkaan silloin syödä. Mutta en mä Kuinka pahasti se kävi pään päälle? Niin kuin siis... Onhan se... Koska se oli sun identiteetti niin, koko siis homma. Niin, koko elämä ja muuta tehnyt koskaan. Niin. Niin yhtäkkiä se viedään se pohja niin kuin periaatteessa, että oliko se vihane itsellesi, että sä olit tehnyt jotain väärin vai voiko sitä edes niin kuin itseensä syyttää siinä? Koska siis todennäköisesti hän on perinnöllisiä nuokin sairaan. Oikeastaan kun okei, siinä on monta niin kuin, mitä on mietitty, onko se huumeet syy. Mä kysyin lääkärittä monta kertaa, niin. Okei, onko tässä niin kuin hormonit, onko huumeet, niin, onko niin. Mikä tämän ajan? Ei, voiko se siis, mulla on sama taudin kuin Flex Viderillä. Okei. Okay. Mikä FSG, joku bla bla bla. Ja sitten se oli yksi tyttökin, joka oli 10-vuotias lääkäri, että ei tuokaan käyttänyt yhteen, teillä ihan sama tauti. Okay. Että se niinku, totta kai se on varmasti edesauttanut. Siitä ei niin, että jos se 10 vuoden kuluttua myöhemmin tapahtuu. Niin olisi saattanut tulla mulle jotain, niin. Mutta onhan se edesauttanut sen, että tietää kaikkia, uskon minäkin. Mutta ei niinku, yksittäistä syytä ei pysty osoittamaan, että miksi se meni. Aivan. Kaikki yhdessä varmaan. Mutta eikö se ole semmoinen aika... Ja se mitä mä tein tyhmästi oikeastaan, mä olin niin fanaattinen urani aikana. Niin. Okei. Okay. Mä halusin tulosta nopeasti ja niin kukapa nyt ei haluaisi. Ja sitten mä tunnen ihmisiä, jotka on tehnyt niin kaikkea mahdollista, niillä ei tullut mitään. Aivan. Niin kuin on käyttäneet kaikki, metsuni pitää tentosta lähtien juomaan, että ei ole mikään näköistä vaivaa. Niin. Niin semmoista se on. Mutta mitä kortteja, mitä on jaettu. On. Mitä mun olisi kannattanut tehdä, niin mä olin niin fanaattinen, mä en koskaan laskenut proteiinimäärä enkä syöntimäärä enkä mitään koskaan, koska mä halusin tehdä kaikki koko ajan samalla. Niin miten esimerkiksi niin kuin moni ammattilainen tekee, että ne pitää sen 2 kuukautta huulia, ne antaa ropaalle huulia, ne syö vähempiä. Niin kuin sillä pelaa vähän sen, mutta Mutta sä et halunnut tuhlaa tästä aikaa. Ei, vaan sä haluaisit niin, mennä eteenpäin. Optimoida sen niin, kehityksen. Mä ymmärrän tuon, toi on se... Niin... Ja meipä sanomaan semmoiselle, sanotaan 20-vuotiaalle kaverille, joka kehittyy 10 kiloa puolen vuotta, että heilläpä teen noin nopeasti. Niin. Ei se kuuntele sinua, ei se toimi noin. Kun tuntuu että se, niin kuin jokainen hetki on käytettävä hyödyksi. No, silleen mä niin ajattelin, että ajassa sapa oli semmoinen. Mutta miltä se tuntui se peilikuva sitten? Mä muistan sen valokuvan, kun sä oot siellä sairaalassa tahallasti, että on tällä ja näin. Että se ihan niin surkea ja pieni ollut, mutta että 90 kiloa sä vissiin painot alhaa. Joo. Niin miltä se tuntui? Oliko sulla vaan se, että onneksi mä oon elossa? Vai oliko siinä niin kuin... En tiedä, mitä se tuntui. Miltä se... Mitähän mä sanoisin tuohon? Keskityksessä sä rupesit sitä taekwondoa jossain vaiheessa. Sulla oli pakko tehdä jotain, eikö niin? Urheilu, jotakin urheilua. Niin. Että himassa tulee hulluksi, jos et sä mitään tee. Eikä mä osaa. Eikä se ole sun... Ei, se on joku urheilu, siis kamppailu lähinnä tai sitten punttinosto. Mutta se on kova paikka tommonen, kun sä oot 130 kiloa offilla ja ihmiset muistaa sut vahvana. Mulle se ei koskaan ollut semmonen, että... Kun mä en tiedä, kuka mä oon ja mitä mä oon ja mihin mä pystyn. Ja sulla on se näyttö niin, kuitenkin ollut siinä. Mulla on ihan sama oikeastaan paina, kun mä... Enhän mä nytkään paina kuin 110. No on se aika paljon kuitenkin, 172 senttisiä. No niin, se suhteellista. On se. Niin on, jos vertaa siihen, että sä oot 140 kiloa painanut. Niin, sama mittainen. Varhemmin ja samois rasvois melkein, niin. Ei ihan, mutta... Niin mä pystyn siihen milloin vaan uudelleen, jos mä haluan. Aivan. Mutta mä en uskalla vaan sitä. Aivan. Mutta sä pystyt kuitenkin niin kun suggestoimaan itse siihen tiettyyn olotilaan, että okei, nyt ollaan dialyysissä, paino joutuu pudottaa, so what, että eletään tässä. Onko se sitten se sun lähiverkosto, ihmiset, onko ne kaikki vanhemmat on niin kun,
kukaan ei sua tuomitse kuitenkaan, ja ihmiset välittää susta, ja läheiset on, joo, on ollut, niin tukena aina. Että niin se ei ole ollut mulle semmoinen, niin kuin, mä en ole koskaan harrastanut punttia siksi, että mä näyttäisin tältä. Okei. Okay. Se on ollut aina urheilusuoritus. Okei, okay, okei. Okay. Niin, että sä oot niin ammattimaisesti suhtautunut. Niin, se ei ole semmoinen turhamaisuuden juttu. Tämä on vaan niin kova juttu, että jos mä tässä pärjään, niin mä pärjään missä vaan. Nimenomaan. Mä en tiedä, miksi mä ajaudun niin pitkään, kun mä ajaudun tässä lajissa. Että mä oon sitä monesti miettinyt, että mistä se lähti niin menemään. Kun mä rakensin aina itse omia systeemejä. Mm. Monesti tuli myös semmoinen, että mä tein kaikki intuition kautta jotenkin, että mä niin tein jotakin. Niin jos, musta vaan tuntuu, että tämä on järkevää tehdä, että tämä toimii. Ja mähän tunnen oman roppani sairaamman tarkkuuden, kun mä menen illalla vaakaan paljon, okay. Mä painan aamulla. Mä tunnen okay. Kaikki niin, niin, tosi tarkasti. Kun mä oon tutkinut sitä niin kohta 30 vuotta niin päivittäin, että miltä musta tuntuu ja mitä mä näytän ja paljon mä painan ja kaikkea niin koko ajan. Niin mä tein juttuja näin ja sitten tuli jälkeenpäin jossakin koko tutkimus, että näin pitäisi tehdä. Mä oon tehnyt näin. Aivan. Sille on annettu nimi ja tutkimus ja sitten sä ootkin tehnyt, että mä oon tehnyt tämän jo 15 vuotta. Niin, että se on aika jänniä hoksauksia tullut. Kyllä, kyllä. Niin, kokeilemisen kautta oikeastaan, että opettajat tuntee sitä omaa juttua. Aivan. Että niin, nytkin esimerkiksi, kun mä oon tässä vähän nostanut painoa, niin mä en tiedä, että se on 2 viikkoa 10 kiloa. Okei, okay, okei. Mä tiedän, mitä se tapahtuu. Okei, okei. Mutta sulla on tietysti se lihasmuisti ja sulla on mutta ei se helposti. Mutta kysyttiin, että miten silloin, kun sulla tulee helposti paino, että miten tuo painostaminen tehdään, niin mä olen semmoinen vinkki, miten mä sen teen. Syöt niin paljon, että oksettaa koko ajan. Se ei ole helppo. Oksettaa koko ajan ja sitten nukut koko ajan. Siihen ei ole muuta keinoa. Nämä on hyviä vinkkejä, mutta näitä ei aina voi toteuttaa työssäkään. Niin, syödä koko ajan, niin oksettaa ja nukkuu. Se on se mun tapa tehdä. Se on se lihaskasvun, optimaalinen lihaskasvun juttu kyllä. Se ei ole helppoa. Se syönti on ollut mulle niin kuin se niin kuin tietenkin se henkinen paine tulee sitä kovasta reisistä. Oikeastaan se, miksi mä ajaudun silloin huonolle teillekin, on varmaan se, kun mä ajoin itteni ahtaaseen nukkaan. Eli mä en koskaan niin kuin tinkinyt, aina sanotaan, että reenataan niin kuin sen päivän kunnon mukaan. Mä en koskaan tinkinyt reenipainosta. Mä en tiputtanut 5 kiloa sarjapainosta. Mä menin aina vähintäänkin samalla painolla. Yritin aina tehdä enemmän. Joo, se oli mielenkiintoista rännällä ja sun haastattelu, tai se keskustelu siinä sun blogissa, että tai vlogissa, että että kun sä olit tehnyt jonkun toisenlaisen treenin, niin sun oli pakko mennä vielä kokeilemaan, että tuleeko 240 penkistä. 250 penkistä ja sä sait sen. Et siinä oli semmoinen tietynlainen hulluus kuitenkin ja se paine, että se, kun niinku sä saat sen painon aina ylös. Mutta se on ahdistavaa. Se on hirveä henkisesti raskas. Se on. Sitten kun sä et saakaan sinä päivänä, niin se on koko päivä pilalla. Oh. Siinä on pitkäksi aikaa masentuu. Ja se epäonnistuminen ei ole vaihtoehto koskaan niin, ollut. Niin. Esimerkiksi mä olen joskus käynyt sitä, että mä oon tehnyt prässiä joku sarja. Joo. Ja mä oon tehnyt, sitten mä oon jäänyt miettiä, että vaikka mä oon tehnyt se ihan tappia, että mä oon jäänyt kelkan alle suurin piirtein. Joo. Sitten mä oon jäänyt pukkarisen miettimään, että teinkö mä oikeasti loppuun asti tämän. Ai. Mä oon paljon reenikamppeja, kun mä oon lastanut huolella ja painetta tehdä ennen. Eikä. Niin kautta mä en oikeasti jää sinne alle. Koska muuten mä koko viikon mietin niin, sitä. Niin. Mutta toi just kertoo siitä, että kun me autossa, kun me tultiin tänne meille, niin puhuin siitä, että sä oot ainutlaatuinen Suomessa. Ei ole ennen tätä, ennen sun uraas. Ja todennäköisesti mä oon kyllä niin skeptinen, että ei tule varmaan koskaan tämän jälkeenkään samanlaista ammattilaistaso huipulla on niin kova tällä hetkellä, että siellä ei ole kukaan muu. Jos katsoo näitä fysiikoita, niin sähän pärjäisit tänä päivänäkin siinä sun fysiikalla. 97, se on aika jännä, että se on, siitä on niin pitkä aika ja kuitenkin. Se kehitys ei ole tapahtunut, siinä ei ole tullut mitään muutosta. Ei, jos muuta kuin maha kasvanut. Niin, olet katsonut parhaimmat sen aikaisin, Flex Feeder, Kevin Leukonen, Nasseri, kaikki. Ne pärjäisi tänä päivänä, ne voisi jopa voittaa ykkössijasta. Ei helposti. Helposti. Joku Kolemonen kaikki aikaan kovi. Ei niin. Kukaan ole semmoisessa kunnossa ikinä. Ei semmoisia lihasmassoja. Ei. Ja sä pärjäsit ihan siis, kun katsoo sitä kuuluisaa videoa, missä sä dillettiin sun toisella puolella, Koleman toisella puolella, ja sit sä haastat vielä, muistaakseni jossain ojentaja. Eikö Roni heilut ojentaja? Roni, niin sä menet, ei oo. Väärä päivä. Aivan mahtavaa. Väärä pose ja väärä päivä. Ehkä se, että miten se on mahdollista, että onko sulla jotain erikoista elimistöstä, mitä meillä muilla ei ole, mutta ei se ole sitä. Se on se, että sä söit kuin hullu, treenasit kuin hullu ja menit suurin piirtein uudestaan tekemään, kun vitutti, että sainkohan mä tarpeeksi tehtyä. Ja sitten osasit sen levon yhdistää siihen, että se koko paketti toimi niin täydellisesti. Se on mutta kysytään, että mikä se juttu on, niin se on se omistautuminen, sitä ei vaan voi painostaa. Niin.
okei, kaikki ei siihen pysty, mutta se on jos ne haluat rakentaa elämän sen, niin kuin, että nämä menee, niin sitten se vaan pitää rakentaa sillä lailla. Aivan. Työ pitää hankkia sen mukaan, kyllä, pitää rakentaa sen ympärille, niin eikä muuta sen niin kuin sen. Niin. Se on hankala. Sulla kävi onneksi hyvä tuuri siinä mielessä silloin, että olisi KP:sin taustalla ja ihmiset... Oli ja hyvät vanhemmat, siis ne antoi mun tehdä sitä hommaa. Aivan. Et mä niin kuin... Niin, ne usko suhun ja ne annettukin harrastuksia, ei ne tiedä mikä tämä homma on. Niin. Ne vaan siinä vähän tekee. Ja... Niin, no parempihan se... Vaikka köyhiä oltiin, niin mä sain kuitenkin aina ravinteet ja kaikkia. Joo, niin kuin... ja siihen aikaan ne oli kalliita. Oli joo. Mä muistan 90-luvun alussa, kun se kreatiinikin tuli markkinoille, niin se maksoi 1000 markkaa kiloa. Ja sä jo siihen aikaan söit. Mä muistan jonkun Bodausleiden artikkelin, missä sä listasit sun lisäravinteita jo silloin 90-luvun alussa, niin siellä oli kyllä kaikenlaiset gabat ja muut, jota ei enää tietenkään markkinoilla ole, mutta että siinä aikaan... Mä olin hirviä niin kuin suurkuluttaja aina. Oli, joo, sä uskoit kyllä niihin pitkälti. Mä muistan joku aine, mä luin semmoisen jutun, että sä söit paljon proteiinia, niin sä vielä söit jotain, joka poisti sitä ammoniakkiinkin elimistöstä. Se on tuo OKG. Joo. Se oli muistaakseni. Mutta mä muistan vaan, että kun mä menin saman tien, kun mä olin sen lukenut, mä marssin lisäravinnekauppaan, mutta sitä ei siellä sitten ollutkaan, missä mä sitä hain. Mutta kyllä sä niin kun oot siihen aikaan jo, niin sä oot ollut niin tarkka noiden kaikkien kanssa. Kaikki tehtiin niin sen ehdolla. Mä päätin ammattikoulussa, mä olin lopettanut ammattikoulun kesken sen takia, kun mä olin reenaamaan. Onneksi mä kävin loppuun 2004, kun ravitsemistyöntekijä. Hyvä. Vuosi vielä mä olisin kokki, mulle riitsi 2 vuotta. Ehkä me joskus saadaan, kato sun ravintola, Markon ravintola, missä tehdään kunnon team boat. Keittiä jakso joskus. Tehdään kunnon sapuska. Ammattikoulun kävi ja sen jälkeen mä sitten päätin, että mitään muuta ei tehdä punttia. Aivan. Ja sitten ne meni aika radikaaleiksi ja semmoiseksi niin ne metodit, mitä mä tein, että mä en tehnyt mitään muuta. Joo. Mä olin tosi tarkka siitä. Siis kun reenataan, niin siis oikeasti vetää sinne päätyy asti. No Jari tuli hyvä. Meillä tuli Jari tuli eilen viesti. Okei. Okay. Jari sanoi, että nyt hän on niin tajunnut, että ei tarvitse reenata kuin 4 kertaa viikossa, kun reenataan oikeasti kovaa. Mä sanoin Jarille monta vuotta sitten, että näin täytyy tehdä. Mut mahtavaa, Jari on hyvä tyyppi. Nyt sanoin, että voimat tulee, sikä se into sinne salien mennä, onko näitä käy siellä koko ajan. Kauheita raivia. Niin se 2 kertaa päivässä, 12 kertaa viikossa, niin ei, se välttämättä ei ole aja sitä eteenpäin. Niin, Jari itsekin sanoi, niin 2 vuotta tai 3 vuotta, niin on tullut tehtyä ihan liikaa. Okei. Okay. Niin, se voi kääntyä itseänsä vastaan. On. Kyllä. Mutta nämä turrut siihen, kun saat jotakin tuloksia jollakin, nämä niin sokeudut sille hommalle. Että aina pitäisi uskaltaa kuitenkin niin kokeilla ja hakea uutta. Aivan. Mutta silloin kun oikeasti silloin kun tehdään isolla painolla, tehdään niin oikeasti isolla painolla, että jokainen toisto on maksimisuoritus. Joo. Jari mulle sanoi siinä videossa. Että ne on niin ykkösiä suurin piirtein, eli kaikki 6 toistoa. Joo. Niin sun on pakko niin levätä. Se vie sun kaikki henkisen niin fyysisen energian. Että ne voi mitään muuta tehdä siihen. Mä en ainakaan pysty. Okei. Mä olin niin loppuun niin sekä fyysistä henkistä joka päivä jälkeen. Mä selvisin siitä, se vaatii sen levon silloin. Se on ihan selvä, että jos sä 12 kertaa viikossa tekisit ton, että sä pystyt. Tai sä pystyt hetken aikaa ja sitten se kääntyy. Sitten tulee katapuolta. Tai sitten tulet sairaaksi tai jotain. Niin, sä oot jonkun ylikunnan itsellesi ylirasitustilannetta. Hei, otetaan tähän loppuun muutama kysymys tuolta pakkikselta, jos ehitään. Niin mä nappaan tuosta tietsikä. Äkkiä tämä aika menee. Tätä menee, kun on hyvät keskustelut. Tunti 3 minsaa. Mitä tästä eteenpäin? Kysyn. Mitä? Niin joo, totta kai. Mitä tästä eteenpäin? Täällä on itse asiassa kysytä, monihan siellä haluaa kysyä kovasti, että miksi sä nostat paineet? Onko kisasuunnitelmia? Se on nyt niin kuin monen tuolla huulilla tuolla. Onko kisasuunnitelmia? On hirveä palokeva joskus ne yhdet kisat. Ei tää ole sen takia. Mä en tiedä, että tämä tuli itse asiassa tuossa joku aika sitten, että tekisi taas meidän reenata vähän kovempaa. Ja. On reenannut vähän liikaa itsekin, täytyy sanoa, että nyt alkoi eilen tuntumaan se, että nyt täytyy taas mennä back to basic, eli palata siihen 4 päivästä. Mä oon reenannut 5 kertaa viikossa. Maanantai, tiistai, keskiviikko, tuplareenit. Sitä mitä sä just sanoit. Jos huomaa, että nyt mä oon tehnyt tää 3 viikkoa, että mä oon ihan finaalissa. Okei. Ja sitten on perjantai lauantai 1 reenipäivässä. Metodeista kysytään. Tuolla on metodikeskustelut. Ylipäätään mielipidettä. Se nyt oikeastaan se metodi tuli tuossa, mitä sä
eniten kunnioitat ja arvostat ja tuntuu, että se toimii parhaiten, että 4 kertaa viikossa noin treenit ja vedetään tappiin asti, niin se lepo on hirveän tärkeä siinä. Silloin, joo. Mutta entäs noi treenitekniikat? Sä käytit paljon voimaa ja sulla oli hullut voimat jo silloin. 280 penkistä useita toistoja. Ja... Mutta tota, ei 22, mitä mulla oli penkissä varrella? Minun piti 240. Niin, ja 280 vissikaan vitosen menit silläkin. Wikipediassa luki. Ei Wikipedia valehtelee. 260 on ykkönen. Olikin 260 ykkönen. Joo. Mutta ajattelin, että sä et penkkiä harrastanut siis teknisesti. Ei ihan koskaan. Muuten. Se on ollut joka toinen treeneri penkki. No veikkaan, että se olisi 300kin mennyt raakana rikki, jos oltais vaikka penkkiä vettu harrastanut. Kysyin tuolta, että niin mitä luulisit, että olisi ollut ykkönen penkissä kyykyssä. Mä uskon sen 300 penkkiin. Mä laittoin itse asiassa silloin, niin mä laittoin aina niinku vuoden alussa panin tiettyjä tavoitteita vuodelle. Mä muistan, kun mä kirjasin silloin, ennen kuin lähti niinku tuli niitä hukkavuosia. Sillä kun mä en tehnyt hukkavuosia, niin se on tärkeä ihmiset, muistakaa, että hukkavuosia ei sitten yhtä ehkä 365 päivää, täydellistä poripäivää. Mm. Niin miettiä. Sitten heti kun lähtee jotakin muuta harhuilleen, niin menee ne vuodet vieriä menee hukkaan. Niin mä panin tavoitteeksi 300 penkistä ja tuonnella kuulla 10 prässissä. Niin se oli se kuuluisa coachin musta prässi vai? Mä pystyn, mikä prässi se kotona. Nyt okay. Niin, mutta sitten mä... Niin, mutta että mikä prässi voi ladata 1000 kiloa? Niin. Mä tein prässi 800, kun mä menin coachille. Ja sitä ei vissiinkään kukaan ole rikkonut. Keväällä Vesku muistaakseni on, aika lähille pääsi. Tota, Aki on. Aki taas, se oli 7.30 mun mielestä, kun Aki teki. Aha. Mä en tiedä. Muistaakseni, se pikkasen jäi vajaaksi. Niistä se on hullu. Ja sulla oli kyykkykin 360. 368, Smithissä, eli mä siitä teit. Se on aika kova. Se oli tietillä puolitoista kuukautta niin naapurit. Se on ihan hullu. Silloin mä tein... Se on ihme, että sä et ole tullut rollaattorilla. Ei, se ei ollutkin koleman. Mä olin laissa reenaamassa silloin ykköskymmillä ja sitten Smithissä luki, että maks 200 kiloa. Sinä olet opettaja, että onko ihan varma, että tehdään? Joo, joo. Niin se natisi viimeisiä. Tanko oli aika vinossa. Oi vitsi. Mä olisikin kysynyt, että mitä Tanko katkeaa? Katsotaan sitten, että ei se tota, kyllä se kesti hyvin. Sitten jos sanotaan, että älkää jauhako hormoneista. No ei olla jauhako hormoneista. Mitä metodeista oli vielä jotakin? Niin, tota, mitkä on parhaat metodit, millä lihas kasvaa ja huonosti kehittyvien henkilöiden isoimmat virheet sun mielestä? No kyllähän se niinku se kolmas uni liika treenaaminen niinku ja yleensä levon puute. Ja liika veimaa, niin mä en oikein tiedä, että se tulee niinku varsinkin naturaaleilla, kun mä en, se on aika jännä, että okei, ne tekee hyviä tuloksia, sillä ne treenaa niinku uttia enemmän, ne treenaa ihan järkyttäjä määrin. Niinku, no onko siinäkin se just se, että vähempi on enempi? Niin, vaikka mä, Oulussa sanotaan, että enemmän on enemmän. Mä en tiedä, miten ne pystyy siihen, mutta tota, mun mielestä se vaihtelu on hirmu tärkeä reenissä. Joo. Otetaan lyhyesti näitä, kun mä en ole varma, että kuinka paljon toi virta enää tuossa, ja meillä ei enää hirveästi aikaa. Kumpi on parempi, toimii sulla VHH-dietti vai hiilaridietti? Millä se on, menet se on aina VHH, kun mennään tietille. Niin, sitä tota, pudotetaan jossain vaiheessa. Pudotetaan, tota, mutta ei... Mutta et suoranaisesti koskaan lähtenyt silleen korkeat rasvat ja korkeat protskut? Ja... En ole, ihan perustiettiä. Okei, okay, joo. Tasaisesti kaikkia. Ajatukset reverse-dietistä? En ole ikinä tehnyt, en ymmärrä koko asiaa. Eli se, eli se on tota, joku dietin jälkeen mennään niin, vielä. Joo, mä tiedän, se on, mutta dietin jälkeen mä oon vetänyt aina niin paljon ruokaa, kuin ikinä tää on pystynyt. Tää on se, mä muistan tän sun joskus aikanaan. Mä kasvoin silloin kaikista eniten. Kyllä, se on paras kasvuaika treenin, tai dietin jälkeen, kisojen jälkeen. Syön niin paljon kuin tuntuu pystyt. Tuntuu hullulta, alkaisit niinku tavallaan panttaa sitä ruokaa. Sitä, ja sitä tota, kehon niin, tarvetta niin. Niinku saada ravintoa. Se imee kaiken silloin. Se imee ihan kaiken. Ja se pumppi on jotakin ihan järkyttävää. On. Se on kertomisen parasta aikaa, kun on hyvä kunto ja jähtävä pumppi. Mutta tota, sitten taas naturaalilla, niin en mä tiedä, mäkin kyllä katkasin kuurita kaikkiaan heti, niin, kun seinään. Niin, ei mitään palauttaja, ei mitään. No siis, ja siltikin se kehitys oli huikea. Oli, 3 kuukautta ja 6 kuukautta taukoa. Kyllä. En ole koskaan tehnyt tuota, että en osaa tuohon reverseen sanoa mitään. Joo. Onko mitään yleispätevää ohjetta kisaviimeistelyyn? Tuostahan puhuttiin jo, että joo, älä tee mitään ihminen. Jos mitä vähemmän sä sen lopussa, niin se vähemmän tulee virheitä. Eli perustietti, se on niin kuin kaiken AEO, että jos mä oot kunnossa, niin. No se on hyvin tuolta source varahtaa kriinistä jostain, että se oli Kaitso soitellut, että se on pari viikkoa kisoita viikkoa, että pitäisikö alkaa viimeistä, tai mitä viimeistä, on pakarat säikeillä. Niin.
Niin, se on. Väripintaan. Niin. Ja, ihan ja, pientä hienosäätöä voi tehdä. Niin, silleen, niin vähän niin kuin, että niin, pikkasen pelaa loppua, nesteiden kyllä. kanssa. Ihan. Vähän vettä ja suolaa niin. voi pelata, mutta hyvin vähän niin. yhtenä päivänä. Niin, niin. Ihan hyvin, niin sanottu hyvin, treenikunto. Treenikunto. Kenen halusit näkevän tai tekevän comeback suomalaisesta keurakentaisesta? Onko ketään semmoista nimeä? Niin kaikki nimet on tietysti niin vanhoja jäppisiä jo nykyään, jotka olisi hieno nähdä jotain Kerästä tai JP:tä lavalla vielä. Mutta... JP itse asiassa, niin. joo. Mä JP:lle sanoin silloin, kun mä 2013, mä sanoin, että mitäs menet yhdessä kisoihin. Niin. Niin sanoin, että mä jotain, että mä olin vaan, että mä tein sinä sen. Käänsin sen sulle. JP niin. voisi olla. Tuossa on noin erikoistekniikoista ja muista metodeista, niin taistelkaa erikoistekniikoiden ja fainuuden tärkeydestä versus suorat sanat, kuten Mika taisteli Miken kanssa pakkiksella. Niin, jo teillä oli tota jotakin vähän. Ei, mekin, meillä on aika lailla, kyllä säkin pitkälti teit suoria sarjoja urasaikana, mutta mäkin tykkään sotkea, siis että tekee perusliikkeet pitkälti niin kuin niin isoa ja kovaa kuin pystyy, ja sitten lisäksi siihen. Yksi paras, mitä mä paljon käyttänyt pudotussarjat, sitä mä käytin tosi paljon. Mun perusreeni oli niin kuin 4 liikettä, 2 sarjaa per liike. Ja aina 3 liikkeessä oli, ensimmäinen oli puolustussarja. Lähettiin niin kuin tosi raskaalla, mä lämmittelin niin just sen verran kuin tarvitsee, mahdollisimman raskas paino. Mä en ymmärrä sitä, että niin kuin, tai mä en ymmärrä sitä, että tehdään niin kuin 10x10. Joo. Tai lähdetään niin progressiivisesti nostaa, vaan sillä on joku hieno termikin, miksi se on mukaan hyvä. Niin. Joku, mikä sanoi sinä. En mä tiedä, mikä on. Tuli vain joku pyramiini. Niin, että nostellaan painoa sinne, että tehdään painoa. Niin. Se kuluttaa tavallaan energiaa siinä hirveästi. Niinpä. Mä lämmittelin hyvin ja laasin täydet maksimipainot, tein sen niin paljon, että pysyi yhden sarjan. Se oli siinä. Aivan. Miksi hinkkaa sitä liikettä? Teikö sä sitten sen lisäksi vielä sitä apuliikkeet kyllä? Ei, mä tein esimerkiksi, jos oli rinta, mä tein smittivinopenkki oli monesti. Mä tein siinä yhden kovan puotoksen, negatiiviset ja pakko toiset, kaikki mahdollista. Sitten yksi suorasarja, tosi puhtaasti. Okay. Se eka oli vähän silleen, että vähän rundattiin, mutta sitten toinen oli silleen ihan niinku puhtaasti. Sitten vähän otettiin painoa vekeä ja sitten vietiin se ihan, joo. Ihan stopista ja jännittämällä. Oliko siihen joku idea sitten siis, että... Mä halusin kumpaakin. Mä halusin käyttää isoa painoa, siinä tuntuu vähän totta kai, että mä voin 240 ottaa silleen... Ei tietenkään. Siinä pitää ottaa kroppaa mukaan totta kai. Niin se tuntuu vähän silleen... Ja. Antaa kyytiä. Mutta sitten sä haluaisit kuitenkin sitä äärimmäistä supistusta ja pelitystä ja supistusta. Ja sen mun yhdistelit oikeastaan niin voimatreeniä ja kehorakennusta. Niin. Ja aika hyvin. Aika voimapodaus, mä en tiedä. Mä pystyn tekemään niin 240 siistejä sarjoja. Että niin, anteeksi, mä oon isolla painoilla. Niin vahva. Niin, kehorakennusta isolla painoilla. Tässä puhutaan. Okei, me mennään vielä muutama kyssäri. Otetaan tämän joku hyvä. Hei, mä en vastaa yhteen. Kysyttiin, että kenestä mä uskon, että tulee seuraava joku ammattilainen tai joku vastaava. Okay. Eikö se ole joku semmoinen? Oli siellä, joo, mun mielestä. No. Mä vastasinkin tähän jossakin vaiheessa, että kyllä mä käännän näihin pienten äijien puoleen. Eli, mennäänkö niinku vähän takaisin 70-luvulle, että sanet ja muu? Kyllä mä menikin tähän Mika ja Voi että, how you? Tuo Markus. Markus on... Kyllä joo. Täytyy sanoa, että itselläkin niin menee aika pitkälti kortit käytös Markuksen puoleen. Sillä on niin hullua. Mutta se mikä teillä on vaikeaa tällä hetkellä, että teidän täytyy voittaa niin iso kisa. Niin. Ehkä niitä tulee. Se on tosi kova tavoite. Ehkä niitä tulee. Joo. Mutta se on niin kuin meillähän se on helpompaa, kun soitettiin, että he saako kortin. Okei, saa kortin. Niin, se on ollut siihen aikaan se. Teillä on tämä töitäkin siihen. Ei tässä oikeastaan enää ole ollut mitään. Me ollaan aika lailla käyty kaikki läpi tässä. Mutta se mikä este siinä voi olla, on se viini. Mä pelkäsin, että tää on tarvitse paljon viiniä täällä. No se on sun luot kokista. Me leikitään, että se on viiniä. Ei, mutta oikeesti mä uskon niin kuin sun potentiaali, jos mä saat vaan niin kuin pikkusen päästä mukavuusalueelta pois. Joo. Tai niin kuin sille, että yritetään. Mä työtänä tykkään niin kaikista. Niin kuin, mutta pitää ollakin sitä, mutta se on oikeassa suhteessa. Mulla taas oli liian vähäistä. Aivan. Mä ajoittelin nurkkaa. Totta. Et ehkä semmoista balanssia siihen. Joo. Että offikaudella ehkä hellitetään, mutta toki siis ainahan mä oon dietin mennyt silleen, että siitä ei tingitä. Joo, sulla ei siinä mitään ongelma dietin kanssa. Ei. Mutta se niinku, että saat se minun ja sinun sen balanssi. Kyllä, niin siinä olisi se olisi täydellinen. Hyvä. Ja Markun reidet ja kädet haulikset. No mun reisi. Tehdään tähän loppuun semmonen, mä sanon sulle aina yhden nimen ja sun pitää yhdellä sanalla. Nää on hirveitä. Peter Vilenius.
yksi hyvä sana, joka vastaa. Peter Vilenius. Mä aina hetken mietin, että se meni kuitenkin aikaa. Sitä on halua potsi. Ei ollut vastausta. Tässä on takia yhdellä lauseella. Se helpotetaan sitä hieman. Mitä tulee mieleen ensimmäisenä Peter Vilenius? 26 kiloa. Teki kovan tuloksen. Joo. K.P. Orma. Viharakkaussuhde. Se on hyvä. Jerry Rossi. Parhaimmillaan tosi kova. Otti Hietala. Hulkki. Mitä tulee mieleen? Vaikee. Se on se netti, se on se nettityyppi. Kova tietotaito. Kova tietotaito. Jari Mentola. Rika, se voisi mullekin antaa vähän sitä rahaa. Jari, mullekin rahaa. Ei, Jari, hyvä, siis hyvä ystävä. Mike Siren, tämä on viimeinen. Netti Mike, tosi vittumainen, mutta oikea Mike, mukava tyyppi. Hyvä. Kiitos Marko. Ja on mahtava, mahtava. Kiva, kun tulit tänne. Mikan sohva palaa taas joskus ruutuun. Voi jatkaa, mä katsoin, voi ehditä, kun mä käyn itse tuon kysymyksiä sitten läpi. Marko voi vastata hei lisää niihin loppuun. Kenties palataan vielä Mikankin johtaa. Tässä on niin paljon tarinaa, että otetaan vielä toisin kerran. Otetaan varmasti kakkososa. Hyvä. Kiitos.